Morjesta kaikille. Tässä livessä mä jatkan HUT-mestareita. Mä oon tällä hetkellä 7-0 HUT Champsissa. Katsotaan saadaanko me se 20-0. Ja Auston Matthews on joukkueessa. Mun lempipelaaja, kyllä te tiedätte. Oli jo aika, että tää herra astuu esimu jengin ykköskenttään. Muutenkin viime livestä, niin ykköskenttä on muuttunut. Mä sanoin viime striimissä, että mä en vaihda tänne mun joukkuetta, mutta iso seteli. Iso seteli. Ei näköjään toiminut niin kuin mä äsken HUTissa. No. Saako tällä jo Austoni Espooseen? Iso kiitos, kun olet 2 eurosta. Austoni Espooseen. Mä luulen, että Matthews kun saisi Espooseen, niin vähän ehkä tarvii enemmän kuin tuo 2 euroa. Tää aloitus meni vähän tämmöiseksi taas, mutta... Joo, tosiaan viime streamin jälkeen niin EA laittoi nämä Kemia Boostit, eli 5 Check My Game-kortilla, vai mikä näiden nimi on, saa kykypisteisiin plussaa. Mä voin näyttää täältä. Plus 6 kykypisteet hyökkäyskentistä ja puolustuskentästä saa plus 4. Niin sit mä ajattelin, että hei, mulla on ihan sikan pelaaja mun kokoelmassa, oli joku 400, kun mä avannut niitä pakkoja. Mä sain niillä tehtyä siis ihan suorilta 5 näitä pelaajia. Siis kannattaa olla säästänyt nyt kortteja, niin sit voi tehdä näin. Muuten jengi on aika sama, eli Teemun kenttä meni nyt 4. kenttää, Laineen kenttä meni 3. kenttää ja mun entinen 1 meni 2. Ja sit mun entinen 4 niin putos vaan kylmästi veke tästä. Eli tää jengi pitäisi nyt olla vähän parempi ja Jokiharjun mä hommasin kans Charan kanssa. Mutta tosiaan mä menen tässä livessä semmonen 2-3 tuntia me saadaan varmaan noin HUT Champsit sinne noin 15 peliä, se on niinku tavoite 15-14 peliä ja sit huomenna mä vedän ne loppuun. Ja tässä samalla nyt striimeen välissä niin on tullut nämä fantasy-hokikortit, jotka on siis niinku... Puhutaan näistä nyt ihan nopeasti. Fantasy-hoki siis, aina kun nämä kortit tekee oikeassa elämässä maalin, HUTissa niiden kokonaisuus menee ylöspäin. Alright, tosi siistejä kortteja. Esim. Anton Lundelin kortti kase 3, toi on 90 parissa kuukaudessa. Mutta mikä tässä on ongelma, on se, että jokainen näistä korteista, oliko niinku halvimmillaan maksaa tehdä 1 kortti 680 overall-pelaajaa. 600. Tää on siis niinku kolikkomäärässä niinku miljoonia. Yli 1 000 000 maksaa tehdä yksikään fantasy-kortti. Eli ne on niinku ihan käsittämättömän kalliita ja käytännössä kellään ei ole rahaa niihin tällä hetkellä. 1,5 milli sanottiin chatissa. Eli musta tuntuu, että tuo hinta tullaan pätsäämään, koska tuossa ei ole mitään järkeä. Hello Tristan, how are you doing, man? Noniin. Eiköhän aloiteta. Hei, nyt mä katsoin, että mä oon siellä HUT Champseissa oikeasti siellä haus, koska mähän menin viimeksi vahingossa väärää hakuun kerran. Joo, en tiedä mitä liigassa tapahtuu siis. Mikä se liiga häntä? Kärpät, Ilves ja HIFK oikeesti. Ja Kiekko Espoo. Liiga 1. Upea lähde. Hello Brad, how are you doing, man? Barkova koko kauden sivus. Jop, se on iso sääli. Se on iso sääli, mutta niin, minkäs teet? Loukkaantumisia. Ei, siis paskaa. Suomen olympiahaaveet, rip. Rip. Sääli juttu. Toivottavasti Barkov palantuu nopeasti. Se niinku, se yksi positiivinen puoli, mitä mä haen niinku tästä tilanteesta, mitä nyt ikinä ei loukkaantumistenkaan pitäisi hakea, on se, että Torontolla on parempi sauma. Mutta kyllä nyt silti Barkov toivottaisi terveeksi. Sulla on väärä ykkössentteri, toi kuuluu 4-ketjuun. Älkää nyt viittikö. Joo, Sallinen on kyllä dominoidu. Sun liigaveikkaukset meni ainakin alkukaudesta ihan päin perset. No joo, kyllä, mutta niinhän meni kaikilla. En tiedä yhtään ihmistä, kello on liigaveikkaukset mennyt lähellekään oikein tällä hetkellä. Mutta kautta ei ole paljon pelattu. Mutta nyt ensimmäinen peli mun uudistuneella ykköskentällä. Matthews, Pasternak, Jack Eichel, Erik Karlsson ja Rasmus Dahlin. Ja siellä se on, Matthews. Onko saman tien? Kyllä nyt pitää katsoa. Ainoa huono puoli tuossa mun hyökkäyskentässä oli se, että mulla on niinku rightin äijä. Mulla ei ole one-timeria tuolla oikeassa laidassa. Niitä oli 2 niitä Check My Game -hyökkäjiä, mitä mä katoin. Matthews ja toi... Matthews hakee siihen heti. Aikkeli tai Tatsuk, ketä mä mietin tuohon Pasternakin ja Matthewsin rinnalla.
Niin Tatsuka olisi ollut lefti, mutta se oli niin paljon huonompi kortti kuin toi Aikkeli. Niin sit mä ajattelin, että mä otan vaan mieluummin raitin tonne oikealle, joka on parempi lappu. Kuin sen kätisyyden. Tortonille. Torton tällä kertaa kakkoskentässä. Tää on vähän outoa, kun Pate Laine ei ole nyt kakkosessa. Hei, mitä hömmätti? Chara tuhoo jengiä täällä. Ja nyt mä oon puhunut siitä, että heikkous tässä joukkueessa on ollut puolustajat. Varsinkin niinku nopeudelta. Nyt me saatiin Carson Daaliin. Saatiin pois ne 80 overallit kolmosparista. Nyt pitäisi olla paljon parempi pakistakin. Faberi. Oisko räpylällä? Ja mitä pomppii Vasi? Vasin räpylän kautta. Kaverin Teemu. Ei yhtään mihinkään. Mulla on vaihto kesken ja silti nollata. Hyvä. Ja Roinik. Onko kolmoskenttä? Jeremy Roinik. Ja Teuvo Teräväinen. Teuvo ja Teuvo. Maantiekiitäjä. Se on maantien kuningas. Mikä se on? Niin paljon me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella. Voitto tai kuolema. Oot varmaan ainut NRin pelaaja, ketä ei stream-snaipata. No joo, se on aika harvinaista. Kyllä niitä välillä tulee. Peter Bondra on kyllä totaalinen legenda. Kattelin nuorena sen pelejä. Joo, ei itä kyllä Bondrasta ole mitään muistikuvaa. Nimi on tuttu. Granlund. Mikke Granlund. Onko Granlund äijät Suomen kapteeni olympialaisia? On se varmaan oltava. Karssa. Barkkohan se olisi ollut, mutta nyt kun sitä ei ole, niin en mä oikein näe muuta vaihtoehtoa kuin Granlundi siinä. Ja Karssoni. Ei pääse keskelle. Jari Kurri vihulla. Sytyn. Mut ei pääse Jartsa mihinkään. Ja Erik Karsson on nopea. Mä sytyn kyllä Karssonille kortille. Siis Karsson on aina ollut mun lempipakkeja. Varmaan mun lempipakki NRS edelleen, vaikka silloin ne omat heikkoudensa. Ja Laine ei laita. Hyvä riparihaku oli sieltä Daalinin kautta. Erik Karssonilla. Ja Roenikki painaa ja rimassa soi. Roenikin kautta. Jeremy. Okei, huono passi. Daalin vastaa selän. Mä luistelen vaan alaspäin. Ei pääse. Ei pääse. Vähän pääsi ohi, mutta ei kuitenkaan tarpeeksi. Mulla pysyy mailla hyvin siinä edessä loppujen lopuksi. Onko nyt uudestaan ykköskenttä? Ei oikein ekalla kerralla saanut kauheasti aikaa. Aikel. Mut nyt saa. Siellä se olisi ollut se Matthews takatolpalla. Tai jännitään 2 raittia lainais. Et miten toi niinku lähtee mulla. Okei, one-timerin varmaan. Jep. Ja Aikel on siellä. Jack Aikel tällä custom-luistelutyylillä. On muuten hidas. Ei oo energiaa. Ei ollut mitään energiaa, oli pakko pudottaa. Joo, tää äijä vaan luistelee tosta keskeltä. Pitää katsoa, että me ei päästä se ilmaiseksi, päästään läpi. Noniin, ja Matthews. Ei mitään jalkaa. Pystyisikö me suojaa tuota kiekkoa? Pakko ottaa kyllä backiin. Sen verran huono jalka Matthews. Toudregi. Ja takatolppa. Hyvä hakku. Tarvittais vaihtonut Matthews. Mä haluaisin pelaa Matthewsin Nylanderin kanssa, mutta ne ei saa kemia boostia, vaikka pelaa samassa jengissä. Ja Nylander. Hakeeko? Ja ripari sisään. Mä oon huomannut tässä vanha-aikaisessa. Sä teet on pikku persekään ennen vanha-aikaista, niin noi veskarit jää vähän tolleen, tiiäksä, tuohon spagaattiasentoon tolleen oudosti. Bugaa. Saattaa olla jonkunnäköinen glitchihäkki. Laita Aikel keskelle ja Matthews laitaa. Joo, mutta Matthews silloin niinku aloitukset joku 15 paremmat kuin Aikelilla. Matthews on mun paras aloittaja. Aloitukset on kuitenkin mulle tärkeämpi kuin se kätisyys. Aika hyvä toimitus Blakelta. Jano. Ei kyllä kerkeä enää. Ja hyvä ekara. 8-1 johdattiin laukauksissa. Luotiin tilanteita. Puolustettiin ihan ok. Tomi Sallinen on Leijonien kapteeni olympialaisissa. Onko? Tomi? Mistä näkee ne olympialaiset? Mä itse asiassa tiedä. Espoo on aloittanut hyvin jo. Milloin Champerin palkinnot saa? Mun mielestä ne on yleensä tullut aina niin seuraavan viikon tiistaina tyylisesti. Ei sovi Ässien alkukausi ennakkoon. Ässät putoaa vielä. Ei oo mitään luotto. No eikä, en oo kattonut yhtään Ässiä. En tiedä yhtään mitä siellä tapahtuu. On yllättänyt mut.
Moro Mats. No niin, hyvä toinen erä tähän. Ja Pasta, rystykämme. Ei. No pasta tuntuu aika kivalta. Olisiko kutia vaan? Ohi. Tää ykköskenttä pitäisi saada nyt hereille. Ei oo ollut mikään parastahan alkuun. Pasternak. Toadreki. No se oli aika nätti. Siitä kun se nyt kilvelle käännettyä. Tai kilvelle käännetty, kun kilveltä sisään. Hyvä aikalla. Ja Pasternakki menee syöttö ohi. Tuo on niin ärsyttävän on lyhyt syötöt tässä pelissä. Mä oon joka streamissä valittanut noista. Erik Karssa. Räpylälle. Lähtiin kokeilemaan, jos Vasi imuttais. Mutta ei ollut imuteho päällä tällä kertaa. Hyvä Matthews. 2 suunnan sentteri. Ihan niinku IRL. Syöttö oli heikko. Playoff Matthewsiksi jotkut kutsuu. Hienoa. Tätä vihua on kyllä aika helppo lukea. Mun pitäisi saada... Siis oli eilen sama tai mun eka peli on jotenkin... Eikö se kun tulee ikää, tarvii vähän lämpöä? Siis eka peli on aina ihan super vaikea. Hyvä on. Tortto vetää tolppa. Eilen Tortto oli kyllä iskussa, teki noista aina. Ja Blake ei iske. Nylander. Nyli. Hyvällä maltilla. Syvän kautta vaan. Blake. Thorntonilla. Joe Thornton. Viiva. Faber ampuu. Vasi torjuu. Täyspaine on päällä. Painettavaa. Ei anneta vihun purkaa sitä. Noin. Ei pääse. Ja Faber. Nylin kautta. Nyt on kiekko maalissa. Hyviä koppeja ottaa kyllä Vasilevski tuolla vastustajan maalissa. Kokeillaan vähän toimaria välillä. Vähän erilaisia kuteja. 14-1 laukaukset ja johon vaan 1-0. Hyvää puolustusta. Leikit loistava riisto. Oisko Roenikki tuolla? Olipa huono avaus. Kiekko pitäisi saada liikkeelle noissa. Syöttää, jep. Mut Patrick Laine puolustaa. Uransa ensimmäistä kertaa. Nätäs pakki. Ja neloskenttä aski. Rob Laken kautta. Faberi. Carsonille. Neloskenttä. Pasternak. Pasta ei oo kyllä nelosessa. Pitäis varmaan olla noilla näytöillä. Ja no. Nyt menee pasta. Noniin, nyt isketään. David Pasternak. Rystykämme. Hienoa! On se! Pasta. Löys kenkälaatikko. Täydellinen olkapään yläpuolella oleva kenkälaatikko. Todennäköisesti uudet Sebokon kengät. Ja mitä tapahtuu? Game over. No Peilos on nyt about pelannut viime pelit niin huonosti, kun mä ajattelin ne kautta. Tippuuko tällä kaudella liigajoukkojen mestikseen? No en oo kyllä vakuuttunut Jokereista. Noni. Eli vastaus on, että ei, mutta en oo... Kyllä mä luulen, että Jukurit siellä loppujen lopuksi se Carlsonista tulee olemaan. En oo seurannut Jukureita, mutta ne on yllättävän hyvin kyllä pelannut. Sanoisin tässä vaiheessa, että ei tuu nousee. Jokerit mun mielestä tarvittais liigaan kuitenkin. Puolustetaan vaan samalla, miten tässä ollaan puolustettu. Keskusta TV, just näin linjat pois. Ei anneta kaverille mitä, ja Daali. Pikku hanalla. Hienoa. Toiselta puolelta. No, okei. Okay. Aivan levyyks. Saada, syöttää varmaan. Ja ohi. Alright, onko kakkoskentän aika? Vasta Thornton ja Pondralle. Ei saa totakaan läpi. Hieno. Aika hyvä mylly. Siihen se jääkin vaan. Siellä on Pondra one-timeri. Ja mitä? Mitä tossa tapahtui? Uudestaan. Miten sä Pondra nyt tee? 2 tonttia jo. Hyviä tontteja tohon noin. 2-0. Mä en oo kyllä ollut hyvä maalintekopaikoissa tässä pelissä. Dominointi ihan tää on muuten ollut. Ootko saanut ikinä 20-0? Joka toinen champsi niinku 4 vuotta silloin. NR 19-24, niin siis ihan jatkuvasti. Mutta
Siitä, kun mä oon ruvennut tekemään suomeksi kontsaa, niin en saanut. Ja viime vuonna en saanut kertaakaan. Mä en oo kattonut Toronto Preseason pelejä. Mä rupean kattoo sit matseja, kun alkaa runkosarja. Ei mua noin reenipelit kiinnosta. Ei saakeli. Aukespa keskusta ikävästi. Tiukkaava. Hei, nyt tää on ykköskenttä. Pakit on tuntunut hyviltä, mut... Ja Pasta. Kato, Pasta. Siis Pasta dominoi. Missä Matthews ja Eichel on? Pasta nyt kantaa ihan täysin. Hullu karvaus Pastalta ja rystyt häkki. Onks rangaistus ruletti? Joo, joka häviössä tulee rangaistus. Hut Lives nykyään. Sieltä videon descriptionista näkee rangaistukset, mitkä on tähän live. Nyli ja Thorntonille. Ja Joe Thornton. No niin, nyt se aukes. Pari erää saatiin miehet lämpimäksi. Nyt lähti sitten. Onks Tänäri parempi kuin viime vuonna? Kyllä mä oon tykännyt paljon enemmän tästä kuin viime vuodesta. Eichel, säkin oot ollut hiljainen. Onks se raitin lapa siellä oikealla? Matthews! Jauston Matthews! On se! Näytäksä? Ai. On kaunis. Mä tarvin joku Matthews sound effekti tälle. Noni. Rupesa se ykkönen lähtee. Vai onko kun tämmönen iso seteli? Iso seteli. Pasta näyttää, että on parempi kuin papi. Kamoo Pasta. No, kiitos Veikko vaan 2 eurosta. Aika roskaa puhut. Siis mun piti laittaa noi donatet silleen, että yli 10 euroa niin tulee iso seteli ja alle 10 euroa niin tulee Seppo, mut mä en tiedä laitoinko mä sen toisin päin nyt sit, kun tulee vaan iso seteli. Daalin, ei. Ja yli. Pikku movementilla. Näettekö William Nylanderin YouTube-kanava? Katoin sen vlogia aamulla. Kiva nähdä, että jengi tekee. Oli kyllä aika sontainen vlogi, täytyy ihan rehellisesti sanoa. Ei se oikein mitään ollut. Ei. Jengi, siis tosi tuotettu setti. Mä tykkäsin, että jengi tekisi enemmän sitä, mitä vaikka Kaskisua tekee. Ottaa itse sen kameran käteen. Nyli itse tonne, tiedätkö, Toronto kaduille puhelin kädessä. Niin siinä olisi niinku kontsaa. Oho. Ja mitä sä... Matthews heittää jotain divea, kun olisi takatolpalla tyhjä maali. Alright. Rikkoks Maselli 80 pistettä? En mä usko, että 80, mutta 70. 70 mä uskon kyllä vahvasti. Mitä se teki parhaimpana kautena Arizonassa 58, eikä? Kyllä se nyt Papiak naisen kanssa 70 tekee. Saa vaan roolia siinä. Pate. Ja etuse. Miksi mä en syötä? No. Lainella pitää hakea sitä häkkiä. Joo, Joey Duckordilt, NHL-pelaaja. Joo, silloin vähän parempi. Joo, silloin hyvä setti. Niitä mä oon kattonut kanssa. Alivoimalle. Matthews. Oisko mitään Matthews? Welcome to the team. Ei pääse. Mulla on isot odotukset tälle Matthewsille, koska ota siitä. Istu alas niin jutella. Se oli niin hyvä se 7-8 Matthews siinä vuoden ekassa striimissä.
Hienoa. Daalin on ollut kyllä tosi jees. Nylanderin kautta. Lättyvä laita, just näin. Ihan saanut laitettua sen. Huomenta Juuso. Hieno Chara, terve. Joka pelissä vastasi selänteitä kumppani. Totta kai selänne on, kun se tuli ennakkotilaajilla. Tai ennakkotilaajat sai niinku ottaa sen. Oliko tässäkin muuten rangaistukset? Joka HUT-livessä on nykyään... Joka HUT-livessä on nykyään häviöstä rangaistus. Hieno. Vasta. Aikhelille. Oisko takis? Oisko takis? Oisko? Ei oo. Ihan saanut sen. Niittiä vaan. Just näin. Mies alas. Ja kurri. Onko Jari? Ei pääse. Takis on kiinni. Tiivis paketti. Jotenkin ihan niinku ekatatsi tähän ykköskenttään on se, että yllättävän hidas niinku kenttä. Aikhelille Pastal kuitenkin 89 nopeus. Mä olisin ottanut, että ne olisi vähän nopeampi, mitä ne on ollut. Vähän tämmönen, ei oo tuntunut niin hyvät kentät kuin mä ajattelin. Mutta tää on vasta eka peli, annetaan aikaa. Ja on ne kuitenkin 3 maalia tehnyt tähän peliin. Ei saa olla liian kriittinen. Toi on kyllä hienoa oikeesti, kun jengi näkee vaikka joku one-timer auki viivas, niin ne ei sit osaa mitään muuta katsoa. Hieno. Ja Teemu. Neloskentä Teemu. Lähetäänkö kikkaille? Yritetään Atsukki. 18 sekkaa. Pelataan veskarille äijät. Just näin. Hyvällä blogilla, Jara. Olisiko 6-1? 2011 MM-finaali. Hei! Törkee! Tuomari hei! Tuomari! Vittu ei täällä ole sääntöjä. Tää on kuin vapaaottelumatsi, jos saatana tullut. Alright, 8-0 rekordi. Hyvä startti streamillä. Nyt ei tässä enää mitään sijoituksia, mutta kai se voitto sieltä sitten tuli. Monta peliä takana, 8 yhteensä. Anna sakkoa, anna kakkoa saatana. Joo, tosiaan tässä tuli rangaistusruletissa pari kysymystä, niin tässä on nyt ruletti, millä mä vedän nää HUT Champsit. Mä siis yleisesti tänä vuonna, niin nyt jatkossa, niin ei ole mitään erillisiä rangaistusrulettilivejä tosiaan, niin kuin mulla oli alun perin idea. Nyt mä vaihoin sen siihen, että jokaisesta häviöstä, minkä mä häviän, pelistä, minkä mä häviän, niin tulee joku random rangaistus, ja mä aina vaihtelen näitä vähän väliä. Tällä hetkellä on tommonen aika peliteemainen juttu, peliteemasta rangaistukset. Jos te haluatte tarkemmin noita katsoa, niin tsekatkaa toi videon tai streamin description. Moro Joni. Mikä on masentavampaa kuin olla Jokeri ja Toronto-fani? No tälleen niinku formula-fanina, niin Ferrari plus Toronto, niin se on kyllä aika raffikombo. Hei, nyt mä muuten katon, että mä oon taas oikein. Toivottavasti mä nyt menin oikeaan paikkaan. Toi on niin, sä menet niin helposti tossa pelin haussa vahingossa sinne ränkkiin, kun sä yrität mennä tänne HUT Champsiin. Se tapahtuu itse asiassa aika usein. Mä nyt toivon, että mä menin Champsiin. Sen näkee onneksi siitä jäästä heti, missä ollaan. Ratamurso. Joo, on Champsi-peli. Niissä ränkkipeleissä lukee aina se ranked tossa keskellä. Pistä Hill maaliin. Miksi mä laittaisin Hillin maaliin, kun mun Olaf Kölsikko on ihan jumala? No niin. Sitten. Peli numero 9 Champsissa ja toinen peli streamissä. Tulee varmaan pakki. Hienoa.
Ja bakki. Oho, aika hyvin. Okei, nyt on tullut vihaisesti Vihu. Nyt pitää olla hereen. Hei, nyt loppuu tää neppailu nyt. Vihu on tullut pelaamaan. Huomaa heti. Huomaa saman tien. Aikel. Olisiko välistä? Vitsi, siellä oli Matthewsin hetken. Vähän liian kauan kesti. Niin, fokusta vaan. Vihu tuli pelaamaan. Näytti heti kaapin paikan tohon ekaan vaihtoon. Hyvä haku sen Matthews. Mihin sä Matthews vedät muuten? Ja Carson. Erik Carson! Ui sieltä. Ei saa. Ja... Ai. Vastustaja antoi ilmaisen. Rekordia ei muuten päivittynyt näköjään. 0. Oli vaan 0. Otetaan vastaan toi. Et sä voit tehdä noin. Näittäkö minkä maalin kaveri iskee? Ottaa mailan lapansa kiekon. Ja Konstantin Barulin katsoo, että herra jestas, mitä täällä tapahtuu. Granlund ottaa kiekon, ottaa lätyn mailan lapansa. Ja tekee kyllä yhden lämpöhistorian hienoimmista maaleista. Menikö sanat oikein? Ei vitsi, kun se poke osuu sinne jaloille. Hyvin käänsi just perset Vihu tossa noin. Poken aika. Noniin. Hyvä. Ja nyt Teemu. Alivoima Teemu. Teemu pelaa mun 4, mutta se pelaa näitä spesiaalitilanteita just tän takia, kun se pystyy niinku jollain AV:llä iskeä tuolla sen nopeudella. Tai vaikka YV:llä. Se pelaa YV:lläkin mulla. Teemu on semmonen harppuuna ase mulla. Vähän sama kuin Patrick Laine. Mulla on Patrick Lainekin mun ykkösyyvällä, vaikka se pelaa 3. kentässä. Laine on kuitenkin ollut mun paras maalintekijä koko vuoden. Hieno, yli. Thornton. Haastavaa. Ja Thornton, oi, Thornton. Näytä sitä Lannet. Thornton tanssii tähtien kanssa 2026. Lanne Vispa. Samba. Oho, mikä tää oli? Tää on kuin vapaaottelumatsi, jos saatana tullut. Se oli väärä. Se oli sairas häkki. Kamo, hyvä startti matsille. Lisää vaan. Ratamursu on ihan housut kintuus yllätetty nyt. Ja näin. AV:lläkin pystyttiin iskeä. Ja Rob Blake keskeltä. Ei pääse. Thornton. Toadrakilla. Mitä se selvisi tuolta? Mitä se on läpi? Okei, no niin. Siis kaveri jäätyi ihan täysin. Näki, että mä daivasin ja teki joku paniikkiharhautuksen ja kiekko ajautuu tyhjään maaliin Jack Eichelille. Herran jestas. Ihmeellisesti jotenkin sille aukesi toi läpiajo. Oho. Joo, viivatiivi. Sillä ei oo one-timeria nyt. Ei oo mitään hätää. Hakeeks tääkin vaan one? Joo, antaa sen pyöriä tuolla. Hyvä. Hakee muuten 0 kulmaa one-timeri just näin. Ja Kölsik, iso koppi. Tän takia Olaf Kölsik pitää olla teidän maalissa. Luottoveskari. Kölsik on kyllä koko vuoden ottanut mulle isoja, kun on pitänyt. Mikke. Ai. Nyt tulee muuten oikealle. Hieno Eichel. Matthewsin kautta. Mihin se ottaa Eichelin luistimeen? Mitä tää Faber kaatuu täällä? Oho, mikä momentti. Sielläkin oli otettu tanssitreeni. Eichel aivan hapoilla. Mut tuleeko Pasternak? David Pasternak ja Kämmeneltä. Jäätävä iso save sen Demkolta. Nyt on viihdyttävä peli. Back and forth, ghost to ghost. Give and go. Back and forth, boom. Sara saa kiinni. Juu, ei oo tulos kyllä Saran läpi tosta.
Just näin. Chara vetää miehen. No Chara vetää miehen seinille, mut mitä tekee tuomari? Ihan perus taklaus sinne kulmaan ja jos kaveri putoo, niin en mä tiedä miksi mulle pitää antaa 5 minuutin ryntääminen siitä, että Ei tarvii muuta sanoa. Joo, fantasyt on kalliit kyllä. Fantasyt on kalliit. MP Barkovin loukkaantuminen. Paska keissi. Ei siihen mitään muuta voi sanoa. Ilves ja Toronto on kyllä paha duo kannattaa. Fantasyt on käsittämättömän kalliita. Ihan liian kalliita. Rantanen on Suomen kapteeni. Kyllä mä Mikelle se antaisin. Hieno. Noniin, viimeinen AV oli hyvä. Samanlainen nyt vaan. Näin. Ja Thornton. Oli takiksi, mä ihan käynyt syöttää. Hei! Tuomari! Siellä Nylander vedetään kaverin maalivahin päälle ja et sä vihellä. Tää on ainoa paikkakunta, missä tää on tämmöstä joka kerta. Jumalauta, tuomari. Valot päälle nyt. Hieno. Ja Pasternak. David Pasternak. Pasta on ollut kyllä elukka. Hyvä yri. Ja Matthews. Blakein kautta. Blake Pastalle. Okei, nyt on aika hyökkäävä alivoima. Mä otan syötä vaan pois. Hyvin luin ton tilanteen. Just näin. Ja Faberin maila. Isosta aika. Ja Kölsik. Jäätävä hyvä koppi. Tää kiekko pitää voittaa. Onneksi mä voitin, toi olisi ollut ikävä tilanne. Pate ja Roenik. Ja Roenik rystyltä vetää, älä jaksa. Roenikki ei tee, Demko torju. Oli viihdyttävä eka erä. Paljon tilanteita molempiin suuntiin. Big boys need to be big boys. Siinä meni olympiamenestys samalla. Joo, kyllä mä en näe mitään mahdollisuutta kultaa ilman Barkovi. Mut paras yhdessä turnaus, siis kaikki on aina mahdollista, mutta jos meidän Jazzit kultaa oli vaikka 10% ennen kisoja niinku täydellä nipulla, niin ilman Barkovia niin se on ehkä 2%. Se oli aika harmittoman näköinen tilanne, mistä Barkov loukkaantui. Jep, oli kyllä. Paskamäihä nimenomaan kuvaa aika hyvin. Joo, siis ei fantaseen hinnassa ei ole mitään järkeä, Elmeritta, tällä hetkellä. Ei mitään järkeä. Maksaa 680 overallia tehdä yksi. Se on ihan rahastus. Pitäis mä toivottavasti nyt fiksataan se hinta. Asap. Eihän 99% pelaajista voisi miettiä semmoisen tekemistä tällä hetkellä. Aikella. Karssa. Vitsi. No joo, ois voinut ottaa veskan. Tänään voi käytännössä aina pitäisi ottaa manuaaliveskari läpiajossa, koska tietokoneen-veskat on siis todella surkeat läpiajossa. Siis kaikki menee niille noissa läpäreissä. Se oli kyllä ihan oma hassi tossa viivan päällä. Ja 2-2. Mut yli. Ei laita. Osuko tolppaa vai nappasko veskari? Okei, otetaas. Mitäs me tehdään? Alas vaan. Blakeilla vähän kiire nyt. Siis ei jumalauta. Iso Kölsik. Iso koppi. Just haukuet veskarit ei saa läpäreissä mitään kiinni, mutta kyllä se Kölsikki ottaa. Ketäs uusia tuli jengiä eilisen jälkeen? Skippaa striimi alkuun, niin näet. Koko ykköskenttä uusiksi. Matthewsia, Pasternakkia, Carssonia, Dahlinia. En tiedä, jääkö joku välistä. Nyt mun pitää keskittyä peliin. Nyt menee liikaa fokus chattiin. Nyt on... Vihu osaa pelaa. Pondra. Thornton! Ei, ja suoraan logo. Missä mun pakit taas on? Tää on tää, kun mä pelaan siellä kaikki pelin takulla, niin sit noin... Hyvä puolustus.
Melkein ylipelasin itteni, mutta sai jotenkin pelastettua vielä. Sitten mun pakit nousee ihan liikaa. Noniin, ja mihin menee syöttö? Hyvä Pondra, hyvä taistelu. Faberi, viivan kautta. Ja pakki. Rob Blake. Nyt me tarvitaan vaihto. Meillä on ihan väsynyt äijää täällä. Blake ottaa viivapelikuntoon. Laittaa Faberille. Matthewsille. Matthews keskeltä. Matthews! Pompi. Ykköskenttä Aski. Matthews, Eichel, Pasternak. Erik Karlsson ja Rasmus Dahlin. Nyt on tän nipun ensimmäinen iso peli, niin katsotaan mitä nää saa tehtyä. Jotenkin nyt vihu pääsee ihan liikaa näihin vastareihin. Hyvä puolustus. Mä saan jotenkin, puolustan tosi huonosti keskiolelle, että mä saan niinku ihan viime hetkellä jollain ihmeen kaupalla pelastettua näitä tilanteita. Ja vittu sieltä lähti Carssonin kutiin. Daali. Pasternakki. Austa Matthews, mitä sä duunaat Matthews? Missä sun one-timeri on? Pitäis olla tän generationin paras maalintekijä. Viivan kautta. Daaliin. Täällä oli äijällä kyllä viiva auki. Ja siellä se Matthews on jälleen kerran, mutta ei se upota. Ja Carlssoni. Nolla energialla ottaa kyllä hyviä koppeja toi kaverin maalivahti. Yleensä noin vihreät menee aika hyvin ilman energiaa varsinkin. Nice. Ja Dahlin. Nyt on hyvä. Nyt on loistavan näköinen. Heitäs lätty tonne. Roinikki. Ja tolpas. Tässä neloskenttä. Ai. Huono puolustus. Jos et tee, niin kaveri tekee. Niin se menee. Ikävä tilanne. No, ei se mitään. Maalinpeli. Gotta fucking step it up. Olli Jokisen sanoi. Roinikki. Charalle. Chara rystylle. Ei ihan saan. Siis. Noin. Nyt tarvitaan aika lisää. Mun puolustus on ollut aivan katastrofaalista tämän pelin. Siis ihan kauheeta. Jengi pääsee koko aika tuolta tulemaan. Toskin mä yritin kampata keskialueella, mutta ei kaatunut pelaaja. Perkele. No. Tässä tilanteessa ollaan oltu ennenkin. Ja mähän johin tätä peliä kahdella ja kaveri tuli, niin pystytään tekemään sama. Siis jännä, ettei kampannut muka vihuu tää. Kattokaa. Osuuks toiset jalkaa? No kyllähän se osuu. Ei kaatunut vaan. Noniin, maali vielä tähän erään. Ja takis Aikkeli. Tossa on se kätisyys. Tossa kun olisi leftin kaveriin, toi olisi maali joka kerta. Nyt mun pitää niinku... Mä pelaan liian riskillä ton hyökkäyspää sinisen. Koko aika pintsaan siihen, ja sit kaveri pääsee näihin 2-1. Se on kyllä kostautunut nyt. Ei oo tulossa siitä. Joo, ja jää. Tää on vähän ikävä tilanne nyt, kun mun pitäisi käytännössä olla aggressiivinen, mut... ei voi liikaa avata tuota keskustaakaan. Mut tää on nyt se tilanne, mihin mä oon ite laittanut. Ei voi kun peiliä kattoo. Mä voitan tän pelin vielä. Ainoa ruletti nykyään, joka lives. Kyllä mullakin tossa paikat oli. Kaveri on ollut kliinisempi, ei auta. Noni. Alivoiman lähtee. Puretaan tää AB ja sit lähtee comebackiin.
Tietenkin AV-häkkikin voisi olla, mutta sitä ei nyt ehkä hakemalla kannata lähteä hakemaan. Ja Matthews, miten sä et laita? Matthews on kyllä hyvä tontti. Onko sattuma, jengillä heti ongelmia, kun Auston Matthews ykkösen keskellä? Hei! Tuomari, eihän täällä ole sääntöä. Okei, loistava aave. Ei voi kyllä parempaa aave toivoa. Nyt vaan pitää ottaa peli haltuun. Varmaan pakko ruveta pelaa agremmin. Tää äijä kuitenkin osaa pitää tuota kiekkoa, niin saan pitää sitä tuolla koko peli. Jos mä en mene päälle. Hieno paine. Ja Teemu ei laita. Hienoa pyöritystä ja Teemu on takiksella. Nyt tarvitaan maalintekijöitä. No meneehän se sinne. Siis tolpan kautta vielä. Huhhuh. Paljon duunia tehtiin ton maali eteen, mutta tärkeä maali. Me tullaan tästä näin. Yksi kerrallaan. Sitten seuraava vaan. Nyt on peli ihan auki. Toi oli todella tärkeä maali tähän erään alkuun. Come on. Ja Nylander. Ja sieltä Joe Thornton. Kyllä se näin on. Ja Jokinen siirtää. Jokinen siirtää kiekon Venäjän maaliin. Thornton siirtää. Hienoa. No niin. Se on kolmannen erän joukkue. Hyvä setti. Nyt vaan fokus oikeastaan puolustuspäähän. Maaleja me saadaan kyllä tehty. Ei tuu jäämään siitäkin. Tää on puolustuspäästä kiinni. Ja Pate. Pate on ollut hiljainen tänään. Kiukutteleeko Pate, kun on pudotettu kolmoseen? Joukkueen kapteeni. No, älä jaksa. Tarvitaan kyllä vaihto nyt. No niin, nyt mä menen tonne kulmaan. Pidän vaan tän keskustankin. Hyvä, just näin. Hieno puolustus. Ja miten se pomppaa takaisin. Iso koppikölsi. Se toi on ärsyttävää, kun lukee ihan täydellisesti, mitä kaveri hakee. Ton siis one-timerin tuolta. Ja sitten kuitenkin se saa se kiekon takaisin. No niin, Matthews, tärkeä aloitus nyt. Nää pitää hoitaa. Et sä hoida. Mitä? Mitä tossa tapahtuu? Matthews. Otetaan vaihto. Äijät hapoilla. Neloskenttä. Tarvitaan neloskentällä vaihto. Oisko Teemu? Mulla on Teemu fiilis nyt. Ei mikä daivi! Oli pienestäkin johonkin luikkariin otti vielä. Hieno paine. Ei voi selviä tuolta. Siis ei vaan voi selviä tuolta. Hyvä Chara! Kattokaa nyt, ton takia toi isäntä on tässä jengissä. Noniin, 5 minä kellossa. Tiukkaa matsi. Nylander. Willie Styles. Thornton! Ja meneekö? Hyvä hyökkäys. Lisää vaan. Laitetaan vähän draamaa tänne. Ei mäkin nostin mailaa, perkele. Hieno.
Ota vaan ihan hyökkäysalueelle nyt. Dahlin. Ja oi vitsi, kun oli pasta. Nyt on kyllä, nyt kaverilla on paskat housussa. Kattokaa, nyt on, meillä on kaikki tila nyt. Ja Dahlin ei laita. Hyvä kuti oli. Päälle vaan. Ja Olaf Kölsek, miten toi voi mennä maaliin? Ei herranjestas. Mun rakastava maalivahti. Nyt oli kyllä. No jos tuolta menee, niin en tiedä. Ai niin, mulla ei sitä aikalisää enää. Ei vitsi, mä laitoin väsyneet äijät kentälle. Mä en muistanut, että mulla ei ole aikalisää. Oh no. Noniin, se peli oli siinä. En mä saa kiekkoa, kun mulla on väsyneet äijät täällä. Nyt laitetaan kaikki vaihtoon vaan. Kato, aika hyvä. Ei vittu, mä en saa sitä. Noniin. 16 sekuntia. Perkelee. Tää oli ikävä hävi. No, ei voi mitään. Ei voi mitään. Tässä on kyllä aikaa vielä. On aikaa vielä. Monta kertaa ollaan kyllä tänä vuonna tultu näistä tilanteista, mutta nyt on ehkä se pahin mahdollinen. Alivoima. Pakko voittaa aloitus. Äijät hapoilla. Ketäs mulla on kakkosaaveessa? Aloitusvoitto ainakin pakollinen. Horton. Tarvitaan aloitusvoittoa Nylander laidasta läpi. Mä otan riskin, mä nostan. Just näin. Nylander! Ei, saatiin kuti vielä. No, hyvä peli oli. Oli kyllä viihdyttävä matsi. Perkelee. Rangaistukseen mennä. Ei tullut 20 $ ensimmäisestä Chamsista. Oli kyllä ihan, siis se oma puolustaminen, ne 2 ekaa erää oli huono. Siihen tää nyt loppujen lopuksi ratkesi. Liian riskiä pelas viivan päällä. Oliko vähän ylimielistä jopa? On ylimielinen! On niin, ottaako viulu siihen vielä? Ei, toi äijä aivan elukka! Tiukka matsi. Mut hei, sit mennään rulettiin, ei se auta. Tosiaan rangaistukset oli joku näistä. Eli mä heitän tähän ruletin valmiiksi ja katsotaan mikä saadaan. Nyt kyllä syö miestä. Perkele. Ihan sekunti menee, niin mä laitan nämä rangaistukset listaan. Eli täällä on pakkojen avaus. Oliko sun peli? Hävisit omaa ADHD-töteilyyn. No joo, kyllä. No joo. Se oli aika hyvin sanottu. Ei mitään vihut pois. Vihu pelasi kyllä hyvin. Että käytti paikat hyväksi. Se oli vuoden toinen häviö. Ikävään paikkaan. Noniin, mut hei, nyt on kaikki ruletissa. Katsotaan, saaks mä tän näkyviin vielä tähän. Tosta display capture. Noin. Yes. Noin. Hyvä. Noniin. Ruletti is here. Eli rangaistukset, mitä voi tulla, on 3000 NHL-pisteen back opening ja paras pelaaja pikamyydään. Se on yksi rangaistus. Ihan mielenkiintoinen. Sitten on pelaajan pikamyynti kokoonpanosta, random. Sitä mä en ainakaan halua. Giveaway. Tää on, viime vuonna mä olin NHL 25 tuolla julkaisutapahtumassa Seattlessa. Mä voin näyttää ton tossa isossa kuvassa. Niin mä sain tämmösen Eki 25 paidan, niin tää giveawayhi. Mä voin heittää sen nimmarinkin sitten tarvittaessa. Ja sitten Pulju ykköskenttää seuraavaan peliin ja Pronssi MV seuraavaan peliin. Vähän tommosia chillimpi. Eli joku näistä. Let's see what happens.
Mikä tää oli? Pelaajan pika... Onks tää ei jumalauta? No tää on vähän paskempi juttu, nimittäin mulla on vähän arvokasta äijää tuolla rosterissa, että... Ei ole lasten katseltavissa tämä. Noniin, no hei! Ei siinä, mä laitan voitte katsoa mun hienoa rosteria, mä laitan tällä hetkellä uuden rulletin pyöriin, että... Mä kirjoitan mun kaikki pelaajat tähän näin. Ja se mihin rulletti osuu, niin se menee pikamyyntiin. Ei. Ei jumalauta, no niin. Thornton. Pondra. Paras mahdollinen, tiedätkö, olisi joku Leo Carson tai Mikael Granlund tuolta neloskentästä. Tai maalivahit tietenkin. Maalivahit vois kans olla hyviä. Laine. Ruenik. Teuvo. Teemu. Mikke. Carson. Sitten on Carson, toinen Carson. Sitten on Daalini. Bleikki. Jännitys tiivistyy. Faber. Jokiharju. Kuka olisi mun arvokkain pelaaja? Mietitään. Se on pakko, siis huonoin olisi Nylander, koska Nylander on mun kallein myytävä pelaaja. Nylanderin arvo on varmaan niinku vähän vajaa 100k, varmaan joku 70 tonnia tai jotain. Se on mun kallein niinku ostettu pelaaja, tai pelaaja, jonka mä voin myydä, niin se olisi kyllä hirveä. Noniin, sit mennään. Niin veskarit vielä. Veskarithan on, veskarit on itse asiassa lottovoitto tässä. Ne on vähän niinku ne free passit. Kölsik ja Rimpin. Noniin, kaikki nimet on listassa. Tässä olisi voinut tulla paljon ikävämpi tilanne. Jedno Chara. Okei, kolmosparista, et silleen on ihan, silleen on kyllä hyvä. Nyt mä tarviin vaan uuden kolmosparin sitten. Okei, noni, ei mitään, käydään ottaa veke. Ketäs mä nyt laitan kolmospariin? Chara on liian hidas muutenkin. On se vähän hidas, se on kyllä hyvä tuolla alueella. Se Lindholmi takaisin. No se voisi olla, mulla on se tuolla kokoelmassa vielä. Okei, hei, Jedno Chara, kiitos kaikesta mitä sä oot tehnyt joukkoon eteen. Mä oon ollut ihan tyytyväinen suhun, mut arpa osuu nyt suhun. Mä otan ton Charan vastaan. Ehdottomasti. Siellä olisi ollut niinku helpompiikin, mutta olisi ehdottomasti ollut kymmenkunta pahempaakin. Kuin kolmospari äijä loppujen lopuksi. Aina voi tehdä uuden Chara. No sekin on totta kyllä. Laitas Lindholmi tänne, saa Jokiharjun kanssa +2. Näin. Katsotaan nyt, nämä kykypisteet välillä siis päivittyy resettaa, kun vaihtaa uuden pelaajan kokoonpanon. Mä en tiedä, onko se vieläkin samanlainen. Katsotaan. Joo, kato. Siis tää on ihan supertyperää EA. Minkä takia tää on näin? Deaktivoidaan kaikki. Aina kun sä vaihdat pelaajan rosterista, tallennat sun rosterin, niin nää lähtee uudestaan, nää kykypisteet. Okei, eli Thorntonilla on rekka. Mulla ei ollut tota päällä. Nylanderilla oli kaikki. Teemulla oli vaan nopea veto päällä. Se on siellä 4. Pasternakilla noi. Aikkelilla. Kyllä täytyy sanoa, että Aikkelilla oli joku tontti tossa pelissä ja Matthewsilla oli pari. Ykköskenttä on kyllä vähän pettänyt nyt ekojen pelin perusteella. Ei oo ehkä niinku Matthewsista, Aikkelista, Pasternakista tohon ykköskentän rooliin. Kyllä niinku täytyy sanoa, että Bondra, Thornton, Nylander häntläs se homman paljon paremmin. Ja nyt toi Pate Lainekin on vähän hukkunut tuolla 3, kun se ei ole enää 2. Onks uudet ketjukoostumukset sittenkin niinku katastrofi? Ehkä.
Okei, yksi jää laittamat. Niin mulla oli Charalla se trukulensa päällä. Heitetään vaikka tolle Jokiharjulle. En mä keksinyt varmaan parempaakaan. Pystyykö olla useampi rankku? Juu, joka häviöstä rankku. Tehdään aina silleen, että samassa livessä ei voi tulla samaa rankkua kahdesti. Eli mä otan sit, jos mä häviin vielä, ja toivottavasti nyt ei tapahdu, niin sitten uutta rankkua. Rimpinen maali, jees. Nyt alkaa AV vuotamaan. Katsotaan. Jengi kyllä kyselee tästä Barkovista. Siis, no, mitä te luulette, mikä MP on, että Barkovissa on olympialaisissa? Siis niin kuin silleen oikeasti. Siis paska keissi. Noniin. Mut hei, 19.1 on vielä mahdollinen. Ja top 20 HUT Champsissa, HUT-mestareissa on sen 86 Zetterberg. Ja sen mä kyllä haluan, että se top 20 on nyt se tavoite, kun ei saatu 20-0. Siihen top 20 todennäköisesti tarvii 19. No 19 varma, 18 ehkä riittää. Noniin, 10. peli. Tän pelin jälkeen ollaan puolivälissä. Nyt hei luulot pois, nyt asennet heti. Nyt. Näytetään meidän selkäranka hävityn ottelun jälkeen. Meidän aluepuolustus on ollut tosi hyvä. Nyt toi vastareiden puolustus. Siinä on nyt heikkous tuolla omissa. Ja ai vitsi, se olisi ollut vihreä, niin olisi ollut varma maali. Puolustuspeli. Hyökkäyspeli on ollut hyvä. Ja puolustuspeli niinku yleisesti. Vasta. Noniin. Anna vaan. Ei jotenkin. Jää ihan ei kyllä semmonen juttu nyt tapahtuu, että tää ykköskenttä ei oo enää ykköskenttä kyllä tän pelin jälkeen. Mun rupee riittää. Ellei nyt tulos rupee pikkuhiljaa tulee, niin se on Nylander, Thornton ja Bondra takas ykköseen. Roenik, Laine, Teuvo kakkoseen ja toi kenttä saa mennä sinne kolmoseen. Hieno, se on hyvä puolustus. Liike vaan pitää pakea nyt omiin. Jengi ei pääse luistelee ohi. Ja nyt on takis William Nylander ja mikä? Mikä koppi, herra jestas. Nyli. Hyvä koppi Silovsilta. Nyt kyllä kaveri hassaa minkä kerkeää ja Peter Bondra. Nättiä. Täydellinen. On ylimielinen! On niin, ottaako viulu siihen vielä? Et toi äijä, aivan elukka! Muistatko eilisen, kun pääsin videolle? Niin sä olit sä ja lukkopaita päällä. Kyllä. Ihana. Lisää vaan. Nättiä. Oisko Lindholmi? One-timer. Ei ihan lähtenyt. Nyt on vähän kiire taas. En mä kerkeä tohon Teemuun. No kyllä se Jokiharju kerkes. Tää on niinku tässä. Mä rakastan mun hyökkäyspeliä, kun mulla on siis toi kaikki pelin hyökkäyspaino. Et mun pakitkin nousee ihan sikan tonne hyökkäykseen. Mut se nyt rupee näkyy. Se rupee koko ajan näkyy enemmän ja enemmän tossa puolustuspelissä. Mun pakit on todella ylhäällä jatkuvasti. Väyri Teemu. Ja Teemulla. Teemu selän. Vähän tuntuu pahalta pitää. Siis Teemuhan olisi muuten mun niinku varma, siis se on ykköskentässä. Mut ongelma miksi se pelaa nelosessa on se, että kun mä en saa Teemulle ketjukomboja. Se Ankan +2, niin ei uppoo. Ei nyt mitenkään uppoo. Herra jestas. Se joutuu pelaamaan Carssonin ja ton Miken kanssa. Ne on vähän riippakiviä ne kaksi. Ehkä mä voisin Teemullekin jonkun uuden kentän etsiä. Näillä nyt mennään tähän asti. Aikel. Dalinille one-timer. Ei saanut vihreät. Ja ykköskenttä. Oisko ykkönen aika?
Oisko Matthews aika? Mitä te tekisitte chatti ton Teemun kanssa? Miten sä et Matthews nyt laita, hei? Mitä sä teet tässä jengissä? Mitä säkin mikä tää mun ykköskenttä on? Siis ihan katastrofi. Ihan hapoillakin heti. Noniin ja paitsio. Menkää ykkönen veke täältä. Moro Pevukka. Mitä mieltä oot Kiekko Espoon kauden alusta? Ihan loistava startti. Tommi Sallinen, Goat. Rimpinen, Goat. En olisi ikinä uskonut näin hyvää kauden aloitusta. Toivottavasti sama jatkuu. Aika sama kuin viime kauden alku. Viime kaudellakin oli ihan hullu. Otas 3. kenttä. Ja lätty. Teemulla. Anaa vaan. Kyllä tää Teemu on varmaan pakko saada ylöspäin. Kattokaa kun se lentää tää. Periaatteessa se menisi tuon Chicago-kenttääkin niinku Paten tilalle. Mut kyllä nyt Patekin pitää olla jengissä, että... On niin vaikea tuon kemiasysteemin takia nää kemiat nykyään. Tai noi kentälliset. Ei oikein täsmälleen tiedä, mitä pitäisi laittaa. Ei nyt. Peliin vaan. Riskillä. Itellä Teemu Ruenik teräväinen. Niin toi kävi mulla mielessä, mutta kyllä mä sen laineenkin tykkään. Itellä Kreider Granlund Selänne. Niin, mutta Kreider ja Granlund ei oo sit hyviä. No niin. Toinen erä. Ykköskenttä edelleen. Jos ykköskenttä ei näytä mitään, ei tunnu paremmalta nyt tähän peliin, niin se on 3. kenttä tämän pelin jälkeen. Ei voi olla sattumaa, että samalla sekunnilla. Toinen peli, kun mä käänsin vaihdon mun ykköskenttä, niin tuli häviö. Ei oo sattuma. Mut pakisto on kyllä, siis toi Daalin Carson pari on tosi hyvä. Mä oon niin tyytyväinen. Hyvä puolustus. Taas on ykköskenttä vaan niinku omissa. Ei mene siitä kyllä. Kyllä missä nää torjunta oli viime pelin lopussa? Mikä se etukulma oli siihen? Ottaa veskari isoja koppeja ja siis ykköskenttä Auston Matthewsin johdolla aivan helisemässä. Siis aivan helisemässä. Häpeä Matthews. Noniin, hei. Matthews, hei! Tässä on turha niin lässytellä, että yksi tsemppaa hyvin ja yksi antaa kaikkensa joukkueelle ja asenne on kohdallaan. Ja... Ykköskenttä ihan helisemässä, kaveri saa paineen päätyy, sit kakkoskenttä yrittää tulla pelastaa tilanteet, joo, missä soi puolustuspalautuksesta. Perkelee. Niin. Älä jaksa. Hieno. Ja Pondra. Anna vaan. Lätty. Miten toi lähtenyt lätyllä? What? Hyvä puolustus Faber. Hieno. Hyvä maltin puolustettu. Ja lämäri sinne. Lämärivilppi. Just näin. Tai lämärivilppi kuin vaihtovilppi. Hieno Erik Karlsson. Tää oli ihan niinku 2012 Prime Erik Karlsson Jokereissa. Kävelee sieltä kämmeneltä. Hyvä feikki rystykämmeen ja kiekko on uunissa. Kuka ottaisi Barkovin paikan olympialaisissa? No mä mietin nyt ihan päästäni. Sentterit olympialaisiin. No Lundelle Luostarinen pelaa kimpas. Granlundi. Hintsi-Aho. Onhan Suomella senttereitä. Onhan Suomella senttereitä. Mä sanoisin, että Aho on ykkösen sentteri. Laine. Pate, mihin sun kuti on hävinnyt? Pate, hei! Siis Pate on menettänyt oikeasti
Pate on fiilispelaaja. Pate putos 3, niin... No okei. Kyllä se Pate on vielä täällä. He's still here. Välikaasua vähän annettiin Hervannan valtaväylällä. Kyllä mestaruuteen on Espoolla vielä pitkä matka. No vielä mikään mestaruuden usko. Katsotaan runkosarjan lopussa mikä tilanne. Ja mitä siellä Kölsik tapahtuu siellä maalissa? Okei, siis Kölsik, mä oon kehunut sua niinku maasta taivaisiin koko aika, siis koko vuoden. Mut nyt rupee niinku... Jos tämmösiä rupee enemmän menee, niin sit meidän pitää ruveta niinku miettimään meidän maalivahtitilannetta. Tarviiks jotain kilpailua sinne? Teemu, anna vaan. Ja räpillä. Hyvä yri. Alas vaan. Vällä pokella. Nättiä. Ei vitsi, mä just vaihoin. Kyllä sekin peli vaan. Ehkä ihan hyvä, ettei lähtenyt. Yritin kyllä syöttää. Ei se tee Mambo Jukuresta yhtään parempaa. Ei oo Kärpät kysynyt mua maaliin vielä, mutta hei. Siellä ei tilanne näytä Oulussa kauhean hyvältä sieltä tolppeen välissä tällä hetkellä. Hei, call me. Hifki kans. Läppy. Ja hei, se on muuten ykköskenttä taas. Matthews, Pasternak. En ne saa edes syöttöjä toisille. Herran jumala nyt. Syöttää Takikselle. Okei, siis miten mä en saanut tota pois? No, ja 3-3 taas. Tää joukkue on nyt ihan kriisissä. Siis pelkkää dominointia on ollut monta viikkoa. Sit ykköskenttä uusiksi. Ja jengi ei tiedä enää miten päin tätä mailaa pitää täällä. Ei herra jestas nyt. Anna Pandra. Oho. Hyvä pinch. Nyt oli hyvä pinch. Ja Nylander. Hyvä blokki. Ihan se on. Noniin, maali vielä tähän erään. Olisiko mitä? Ei mitään vittu. Taas mä katsoin, että mulla oli kiekka ja menetin sen. Toi on käynyt pari kertaa viimein. Hyvä blokki. Terve, mikä maila. Tiivis vaan. Ei mene siitä. Tarvitaan hyvä 3. 3-3. Ongelmia on. Kyllä toi ykköskenttä näyttää tukkaselta. Joo, ei se. Ekas pelissä vähän heikompaa vihua vastaan, niin teki pari pistettä, mutta ei se siinä kyllä hyvältä tuntunut. Ja... Nyt ykkönen, nyt tarvitaan. Mä laitan vähän musiikkia teille, vähän motivaatioa nyt. Matthews. Ja Pasternak ei yhtään mihinkään. Yritin kävellä sen Takiksella. Mitä helvettiä nyt? Hirveitä ongelmia. Koska uutta videoa? En osaa täsmälleen sanoa. Yritän saada ensi viikolla ehtii yhden, mutta en oo ihan varma. Ensi video tulee olla aika pitkä projekti nimittäin. Niin kuin on tää mun pelikin tällä hetkellä pitkä projekti, ja herran jestas nyt. Hei, nyt pitää herätä. Sitten saatana odottaminen loppuu taas! Tää perkele odottaminen loppuu!
Huonolla jalalla ollaan herätty. Ei tääkään vihu nyt niinku kauhean ihmeellinen kuitenkaan oo. Nyt niinku peliä. Hieno. Ja Bondra. Isolla hanalla. Ai kun Thornton olisi ollut nätisti siinä. Kiire. Ei Rob Blakeilla ole jalkaa. Pitäisikö noista kaikista hitaista pakeista luopuu? Meillä on ongelmia nyt! Iso seteli. Tehe maali. Kyllä, kiitos paljon Donatesta, katon ihan kohta. Patelaine! Hyvä yri. Pate sieltä tonteilla. Pate yrittää herätellä jengi. Roenikki, täällä ollaan ihan väärinpäin. Vitsi oli Roenik auki. Ja Teuvo! Mikä toi laukaus oli, herranjestas. Kiire on, noniin. Ja omissa soi. Omissa soi ja ihan katastrofi on valmis. Kriisi on valmis joukkueessa. Kiitos Alex 6 eurosta. Huhhuh. Me tarvitaan aika lisää. Alamäki on alkanut. Noniin, sama comeback kuin äsken nyt. Mut meillä on nyt väärä kenttä jäällä siihen. Hieno Matthews. Matthews. Ei tee. Ja Pasternak. Ei ja Silovs. Nyt joku muu kenttä tänne ratkaisee tää homma. Kakkoskenttä. Ei kun kolmoskenttä. Annetaan Patelle nyt. Pate tekee koko jengi uusiksi. Tää on tää. Siis tää on. Mä tiesin. Mulla oli voittava nippu. Mä menin vaihtaa voittavan jengi. Ja katastrofi on valmis. Näin se on. Niitty ei ollut vihreämpää aidan toisella puolella. Auston Matthewsin puolella. Mutta ei me voiteta tää peli vielä, ei tässä mutta mitään. Ja sinne takatolppu. No mut näistä paikoista pitäisi tehdä, jos me voitetaan tää peli. Nyt on ollut hyvä vaihto. Kunhan me luodaan paikkoja, niin muuta ei voi toivoa. Sitten se on jumalten käsissä, että meneekö ne maaliin vai ei. Matthews. Matthews! Matthews! Ei, ja syötät ohi. Pasternak! Hieno syöttö. Yritin kyllä Matthewsille, täytyy olla rehellinen, mutta Pastalle sinne. Noniin. Miksi pitää aina antaa kaverille 2 eteen ennen kuin ruvetaan pelaamaan? Tullaan tasoihin. Tullaan tasoihin. Full luotto. Uskooko chat? Noin. Ei se oo tän kummempaa. Siis annetaan kaverille pari eteen, niin ruvetaan pelaamaan. Ja pidetään toi ykköskenttä niinku siis ihan helvetin kaukana tästä jääkiekkokaukalosta. Noin, kun tässä on tää mun ykköskenttä. Tässä on tää mun ykköskenttä. Peter Bondra, Joe Thornton ja William Nylander tulee kentälle ja näyttää sille mun ykköskentälle oikeasti, miten tää homma hoidetaan. Siis ihan oikeesti. Katsotaan nyt pelin loppuun, mä laitan tää ykköskenttä tänne kentälle, niin katsotaan mitä tapahtuu. Siis katsotaan mitä tapahtuu nyt. Siis jumalauta, mulla menee moti nyt. Auston Matthews on Quicksellissä tämän pelin jälkeen. Noniin, ykköskenttä. Vittu. Siis ei voi olla Matthews totta. Mä en siis, vaikka mulla on muut kentät punaisella, niin mä en laita tuota ykköskenttää enää. Mut nyt on niinku, mun maalissakin tapahtuu tällä hetkellä semmosia asioita, että mä en niinku ymmärrä.
Ja Nylander ei laita. Willie Styles. Mitä? Ai. Hyvä oli. Hyvän näköinen on. Hieno. Toi Dahlin on kyllä tosi hyvä. Come on! 0,4. Noniin. Okei, siis tää oli ihan kauhea peli. Täydellinen. Ei mitään täydellistä, kun nyt 2 sekuntia aikaa! 2 sekuntia aikaa! Okei, vähän viihdettä. Nyt tapahtuu jengin muutoksia. Mulle riitti tää pelleily nyt. Oikeesti ykköskenttä pois. Siis kauas mun kokoonpanosta. Uusi veskari tapahtuu nyt. Kaikki on, jengi on sekolluu. Ahistaa. Kaikki oli niin hyvin näiden päivän liveä. Miten voi niinku... Menkää pois täältä oikeesti. Menkää vaikka sinne neloskenttään. Mulla on uusi 4. Perkelee. No niin, ja sit on köysikin aika lähteä. Mä en tiedä mitä viime pelissä on tapahtunut tuolla mun maalivahille. Jes, palkkakatto. Oi, kuka me laitetaan uuniin? Mulla on 50 tonnia rahaa. Me saatais sinne kyllä vaikka kuka. Rimpinä pönttöön. Mutta oli kyllä hyvää taistelua siis äsken. Niinku taisteltiin loppuun asti. Vaikka meitä koeteltiin, niin niinku koko aika tultiin ja uskottiin ja... Koko aika mä niinku oli fiilis, että mä voitan kyllä sen pelin, vaikka huonot näyttikin. Hei, miksi mä laitoin... Ei kun tuo pakkipari on ollut itse asiassa hyvä. Ei Carssonin ja Dahlinin tarvitse kyllä mennä tonne 3. Mä vaihoin nyt nekin vahingossa tonne. Rinne, Kemper, Peksi. Onko sun mielestä fantasy-kortit liian kalliit? Joo, ihan liian. Ihan liian kalliit, totta kai. Ja kyllä niinku äsken niinku tää yksi kenttä näytti, että kuka se isäntä on. Nylander, Thornton, Bondra, siis ihan uskomatonta. Ihan uskomaton setti. Mennään Auston Matthewsin scoutille. Katsotaan vähän, mitä herra on pelannut muuten. Yleensä tää on ihan jumala mulla NRS. Mä en tiedä, miksi tää kortti tuntuu näin tahmeelta ja kankeelta ja paskaselta rehellisesti. Siis silloin ykköskentässä 1+1 3 peliin. Ne oli varmaan molemmat siinä ekas pelissä. Noniin. Willie Styles, Bondra ja Thornton äkkiä sinne ykköseen. Sitten mä kyllä jotenkin haluaisin tuon Teemun vähän paremmalle käytölle. Periaatteessa niin kun... Olisiko mulla massia hankkia Teemulle paremmat parit, koska mulla on joku 50 tonnia siis rahaa. Sellainen ja papi samaan niin toimii. Onko näin? Mut sitten ei oo kemioit. Mietinkö mä kemioit liikaa? Mut en mä usko, että se on sattumaa, että toi Pasternak, Matthews, Eichel on ainoa kenttä, millä mulla ei ole kokonaisuusboostia ja se tuntuu huonommat kentältä. You know? Musta tuntuu, että ne kokonaisuusboostit kuitenkin aika paljon jeesiä. Okei, eli maalivahti. Mä katon, mulla ei kyllä pitäisi olla ketään täällä kokoelmassa, koska mä eilen tosiaan... No on täällä itse asiassa muutama. Mä vaihoin niinku käytännössä kaikki mun pelaajat kokoelmasta, että mä sain tehtyä noi Check My Game-pelaajat. Tää Logan Thompson voisi itse asiassa olla ihan hyvä Raitin kassari. Mun mielestä toi vihuilla on ollut aika hyvä. Toi on itse asiassa vielä untradable. Ei oo huono. Mä tiedän, että se on 0 fiilis, mut mä voin kyllä käydä kattoo tuolta marketista, onko siellä ketään. Rimpinen maali, no niin. Matthews Nylanderin kanssa. Haluisin, mut ei saa kemia boosti. Mun mielestä samasta kentästä pitäisi saada joka tapauksessa tässä pelissä, mutta ei saa. Okei, eli
Niin, veskari. Saaks jollekin veskarille kemioita? Siis voiks veskarille saada kemia? Mulla ei olekaan kuin tämmönen iso seteli. Hellu Rei, isoa seteliä ivallisesti naurahtava hymiö. No siellä ei löytynyt kuin iso 25 euron seteli. Iso kiitos Tuble. Isosta setelistä. Eikä siinä muuta. Täällä etsitään uutta veskaria. Joukkue on kriisissä. Siis joukkue on tullut muutoksia ja joukkue on kriisissä. Siinä on niinku tilanne tällä hetkellä, jos olette just jonnannut live. Miksi mä löydän 82 plus veskareita marketista? Siis eikö se ole 82 plus veskareita marketissa vai löytäks mä ihan väärin? En mä nyt mitään hilliä osta. Mä katon vähän ketä siellä on saatavilla. Veskoilla on samat kemiat kuin pakeilla. Venäs nyt. Eli jos pakeilla on... Ei, mut mitä sä meinaat? Ei kun, venäs nyt. Eli jos mulla on Bostonin maalivahti, saako se +2? Chatti, jeesi. Jos mulla on Bostonin veska, saako se +2 esimerkiksi? Näinkö tää toimii? Niin kuin nyt näitten päälle. Et saa. Sä oot +2, kun laitat... Esimerkiksi on 2 Bostonin... niin, ei, okei. Et joo, jes, got you. Niin, että ne joo. Että se veska-kombo on niinku erikseen kemiapari. Noniin, tää on selkeä. No joo, Rinne ja joku kanukki. Laitaks mä sen Peksin maaliin? Siis Peksis voisi olla kyllä fiilistä. Nashvillen toinen MV. Otetaanko me tommonen Thompson-Peksi kilpaileva maalivahti kaksikko? Kilpailee peliajasta. Siinä Peksis olisi kyllä fiilistä. Siis Peksi ei kuitenkaan pari vuotta nyt ollut NRissä. Alumni ja Nashville Predators. Pekka Rinne. Päässyt se patsaakin viereen poseeraan IRL. Paljon sä Peksi painat? Anteeksi. Maksat. No ei me nyt äijät 60 tonnilla Pekka Rinne. Joo, no se oli vähän kalliimpi kaveri se Rinne. Varmaan kemiat vaikuttaa. Vokounikin oli siellä. Mut siis tuolla Thompsonilla saa +2 Nashville-veskarille, niin katsotaan. Katsotaan Nashville-kassari. No Juuse. Lähdetäänkö me Juusella? Annunen. Siis jengi sanoi joskus aikoinaan oikeastaan Annunen näyttää multa. Mun mielestä se on niin kuin naurettavin juttu, mitä mä siis ei näytä mun mielestä niin kuin ollenkaan multa. Ainoat, mikä meillä on sama, on hiukset. No sielläkin on aika tuuheet kulmat. Hiukset on about samaa, mutta niinku kasvon piirteet ne ei mun mielestä niinku todellakaan. Pitäisikö ostaa Juuse ihan läpään? Saako se mitään kiinni? En mä tiedä. Testataanko? Mä testaan... Siis 11 tonnia on kyllä ihan sikana. Testataan kilpaileva veskakaksikko. Juuse ja toi Logan Thompson. Juuse lähtee kakkosveskarina kokeilemaan. Mikä meininki. Mulla olisi kyllä 60 tonnia, jos mä haluaisin jotain parannuksia mun joukkueelle, niin se olisi kyllä käytännössä mahdollista. Kun musta tuntuu, että tää jengi tarvisi jotain niin kuin... Jotain. Kaksoset. Hei, älkää nyt jauhako. Nopeampia pakkeja. No joo, se on totta. Nopeampia pakkeja kyllä tarvittaisiin. Katsotaan. Puolustajat ja sit mulla on 60 tonnia. Et ketä siellä olisi saatavilla? Ja varsinkin siis toi Rob Lake on ollut jotenkin tosi vaikea mulle. Musta tuntuu, että mä vaan pelaan liian niinku riskillä ylipäätään, mutta niinku kuitenkin. Ehkä tuon mun pelityyliin, kaikki peliin näin, niin se tarvisi ne nopeammat pakit jotenkin. Morgan Riley. Ray Borg. No siinä olisi esim. Bostonin lefti. Siis mä saisin Ray Borgin jonkun Boston parin kanssa esimerkiksi. Ei olisi huono. Sillä saisi +2. Siis Borgista saisi 87. Se olisi muuten ihan sairas. Prongeri.
Mä saisin Prongerinkin. Se on kyllä taas tosi hidas. Kyllä mä haluan sen luistelevan pakin. Kahvi. Toi Ray Borg on aika mukava. Ongelma on vaan se, että se jokiharju siinä toisella puolella niin ei ole niin vakuuttava. Mä saisin Cale Makari. Mä saisin Makarin. On paljon hyviä vaihtoehtoja. Sattuisiko siellä Kingsissä ole ketään? Ei varmaan kyllä ole, mutta ihan tupla tsekkiä nyt vaan. Los Angeles Kings. Ei oo. Ja alumnis on vaan se Rob Blake. Eli mulla on parit tällä hetkellä. Carson ja Daalin, se ei muutu. Sitten kakkonen oli Faber, joka on hullu, ja Rob Blake, joka on se Kings. Ehkä mä nyt jatkan sillä. Toi Borg on niinku ainoa, joka sopii saman tien parantaa mun puolustusta. Mä katon, jos se on niinku joku 30-40 tonnia, niin mä voisin ostaa sen Borgin. Mut mä luulen, että se kyllä saattaa maksaa aika paljon. Joo, 60 tonnia maksaisi Ray Borg. Se on kyllä kallis hinta. Se on tosi kallis hinta. Voittaa Drew Doughty kapteenin. Sekin on optio. Sitten lähtee Patrick Laine. Toisaalta taittaako sekään. Ehkä mä luulen, että mun jengin kyllä, mun jengi on pakko olla parempi nyt ton muutoksen takia. Toi Matthewsin kenttä meni 4. Siis ihan pakko. Mä luulen, että mä menen nyt pelaamaan. Se on kuitenkin ollut tosi toimiva se Thornton, Nylander, Pondra ja Laine, Roenik, Teräväinen. Niissä ei ollut niinku mitään vikaa missään vaiheessa. Ja nyt me saatiin ne takas kärkirooleihin, niin kuin kuuluukin. Ja Teemu 3. Joo, tää on loistava näin. Ja tää 4 ratkaisi mulle viime peli, niin annetaan niillekin vähän roolia. Ja Matthews. Voi Matthews. Jes, mennään tällä. Mä itse asiassa laitan Blakein tonne oikealle. Mulla oli ennen se niin se tuntui toimivaa vähän paremmin. Mä pidän ehkä YVt silti samana. Mun YVt oli ihan sekoilua muutenkin. No joo, AVt voidaan pitää näin. Pidetään noin extra hyökit noin. Kykypisteet mä kyllä muokkaan. Teemulle pitää saada nyt, kun se pääsi parempaan rooliin. Niin, no nää oli taas päivittynyt. Sitä on ihan uskomatonta, miten nää aina niin menee näin. Jes. Nopea. Kato, otetaan näiltä. Näiltä pois nopeat vetoa, kun ne pelaa 4. No pastalla voidaan pitää. Matthews. Ei oo kyllä tuntunut noin kyvyt Matthewsille. Siis vitsi mua ärsyttää, kun toi Matthews, mä en saa tuota Matthews toimimaan. Ei kun totta, mä en voi muuten tehdä tätä vielä. Joo, totta, Saros maali. Totta, no joo, kyllä, ootte oikeassa. Koska jos mä teen noi ja laitan Saroksen maaliin, niin noi resettaakaan taas. Koska hieno EA Sports. Kyllä, Saroks kassareksi, just näin. Pystyykö kapteeneja vaihtamaan? Sulla voi olla siis 1 kapteenikortti samaan aikaan vaan joukkueessa, ja mulla on se Patrick Laine. Pastan yli joku Avsin pelaaja saa +2. No sekin on aika hyvä, mutta toi Thornton, toi on ollut hyvä toi Thornton Nylander Pondra. En mä lähde sitä nyt sotkeen. Mut pastan yli Avsin pelaaja, niin se kuulostaa kyllä aika hyvältä. Kumpi on meidän starteri? Juuse vai Thompson? Miksi mä edes kysyn, kun mä tiedänkin, että te haluatte varmaan top deck. Juuse. Mä teen nyt vielä semmosen muutoksen, että kyllä mä laitan tän. Mä laitan tän Aikkelin kenttä 3. Matthewsin kenttä. Toi on hyvä toi Teemun kenttä 4. Voi iskeä sit tarvittais. Mä annan mini-Juuselle mahdollisuuden. Siis mini-veskarithan on aina tosi huonoja. Aina reis, mutta voidaan testaa. Voidaan testaa, mitä se toimii. Ikinä tiedä, jos ei kokeile. Ja 20 ja 0kin minionin ei ole kuitenkaan niin paljon enää hävittävää tässä vaiheessa. Rekka
Jes, noin. Ohjus tohon päälle. Näillä kaikki päällä. Näin. Logan Thompson ei mitään päällä. Juuse tolpasta tolppaa. Kokeillaan. Sitten Teevon lavasta lapaa. Patrick Laineen suoralaukoja totta kai. Ja vielä olisi 2 pistettä, mitä tarvitaan. Mihin me laitetaan 2 pointsia? Olisiko se toi Joe Thorntoni? Lavasta lapa. Ja sitten lähdetään testaa taas. Eihän nyt muuttunut käytännössä mikään muu kuin maalivahti ja vaan kentälliset, että kuka pelaa missäkin kentässä. Että vähemmän roolia tolle Matthewsin kentällä. Katsotaan, jos nää niinku parantaisi tätä joukkuetta. Käydään katsomassa Caleb Lawrence, ihan hullu kortti, vaikka 80 rating. Mikä joukkue? Mikä mies? Milloin seuraava live? Se on huomenna Be a Pro. You know it. AHL Kings, okei. Okay. Ei tommoset äijät sovi mun nippuun. Nukkumatti Hude. Alright. Sitten ollaan yli puolen väliä Champseissa. Tää on peli numero 11. 9-1 mennään. Onks Toronto paidat vihulla? Okei. Okay. Noniin. Toronto vastaan Espoo. Toronto logot molemmilla. Sytyn. Via Pro livet on joka maanantai kello 3. Ja nyt uudistettu ykköskenttä. Tai uudistettu, sama vanha hyvä ykköskenttä. Ja Saros on keltaisilla patioilla pöntössä. Katsotaan saako mitään kiinni. Mulla on tosi pieni siima Juuselle, koska mä oon nähnyt noin pienemmät maalivahit tässä viimeisen 15 vuoden aikana NR:ssä ne ei ole ikinä saanut mitään kiinni. Et jos tilanne on vieläkin sama, niin se lähtee tuolta saman tien. Hiuksista veke. Yli. Ja Thornton. Kun tässä kentässä oli se, kun tää oli ykkönen, niin tää teki tosi usein ekaan vaihtoon heti maali. Se on niin hyvä aloittaa, kun sun ykköskenttä pystyy saman tien niinku rankaseen. Ei niin kuin se Matthewsin kenttä tulee vaan neppaille. Ja Laine. Ja Pate Laine kakkosesta. Patekin ottanut se oman paikkansa takas siinä, mutta ei laita. Hyvä Pate. Noniin ja Pate. Patrick Laine. Läpi ajossa. Olisiko Spinorama? Oi. Mihin sä lähet? Pate. Kerrokko niille? No onpa vaikea peli. Hyi olkoon. Patrick Laine ja kakkoskenttä. Se on se spotti. Nyt oli aika likainen kaappi. DJ Tont saa iso kiitos 2 euron donateista. Noista, kun te laitatte noita stickereitä, niin niistä ei valitettavasti tule alertteja. Mä laitan täältä oman sulle. Rahantuloa ei voi estää! Hieno. Ja pasta. Väyrä. No niin, katsotaan. Siis se voi olla, että tälle Matthewsin kentälle ei vaan sopinut toi 3. Nyt kun ykköskenttä, kun nyt... Hyvä Juuse! Iso koppi. Nyt kun ne on 3, niin ehkä nyt lähtee. Ainakaan hyvältä näytä tähän asti, kun omissa ollaan taas. Hyvä Juuse, kattokaa nyt, aggressiivinen. Noin niinku lyhyempiä veskareja pitäisikin pelata. Ja Matthews. Pasternak. Hyvällä maltilla. Pasternak, ei. Noniin, ja menetys. Blake saa kyllä kiinni. Ja Juuse Saros, kattokaa! Herra jestas! Herra jestas, mitä? Halo? Alright, we have goalie now. Mitä koppeja? Miksi se tulee vastaan joku 6 metriä joka laukaukseen? Toihan on ihan elukka tuolla. Voiko se olla, että tässä pelissä lyhyemmät veskarit käyttäytyy vähän eri tavalla? Yleensä ne pelaa yhtä syvät kuin noi isot veskarit ja sen takia ne onkin huonoja. Juuse vaan dominoi.
Ja nyt harmittaa vihu, kun Teemu tulee. Ei laita Carson rystyä niinku viimeisellä sekunnilla. Tammu, Jokiharju. Ja toiseen suuntaan. Pikku stoppi. Kuka tulee ohi? Noniin. Taas huomasitteko, ykkös- ja kakkoskenttä laittoi hirveän momentumin peli alkuun. Saatiin peli toiseen päähän, saatiin maali. Sitten tuli kolmoskenttä ja momentum kääntyi. Noniin. Viivavan timer, noniin. Yritin blokkaa, ei päässyt eteen. Niin syyskin. Ihan vaan tiedoksi, että huomenna on sunnuntai. Ei kun Totta, ei huomenna ole Biapro Live, kun maanantaisi. Joo, huomenna pelataan hutti vielä loppuun, kello 12. Kyllä, juuri näin. Oikein sootta. Sori, mä sekoilen täällä. Te ootte tottunut siihen jo. Ootte seurannut kanavaa pidempään, että mä väliin sekoilen, että se ei oo mitään uutta. Mitä mä... Meillä ei oo maanantaita. Jano, eikö sunnuntai? Sunnuntaita! Välillä mä mietin oikeesti. Hyvä ohjuri. Oliko tupla ohjuri jopa? Vedetään uutta. No ohjurit ei kyllä yleisesti ole niin hyviä tässä pelissä. Ja mä en muista, onko mä yhtään ohjurimaalia koko vuonna. Mä oon noita jonkun verran hakenut kuitenkin. Viimeinen edes noi oli hyviä. Ja sitä edellisessä. Joo, Juuse otti kyllä hyviä koppeja, täytyy sanoa. Ei se ole sekoilu enää, se on normaali. Niin just näin. Sillä välillä sieltä suusta tulee ihan mitä vaan. Tää on pahempi näissä liveissä, kun tiedätkö, ennen kuin tuli virheitä, vaikka videossa, niin totta kai mä olin silleen, että nyt tuli virhe, mä tein uudestaan. Leikkasin pois, tein uudestaan. Liveissä ei voi tehdä näin, niin sit mennään sillä, mitä on annettu niin sanotusti. Jos sunnuntai ja maanantai, niin sit se on. Noniin, tarvitaan hyvä startti tähän. Taas on jotenkin vaikeeta. 1-1. Daalin. Oisko snaippi? Kato. Tortta. Daalinin kautta Nylanderille. Mitä? Viivan kautta Carssonille. Taas tulisi mieleen heittää ohjuri, kun Torton on ihan auki siellä, mutta mä en usko, että se menee. Daalin. Anteeksi, se oli Pondra. Okei, nyt on liian hidasta. Nyt tarvitaan ratkaisijoita. Siellä on William Nylander ja tolpassa. Hyvä vaihto, kun Lykkäseltä saatiin luotua peliä tonne. Ja Saros farmaa torjuntoja. Roinik. Tää on muuten Patelainen. All day. Ja Pate ei tee tosta. Hieno passi Pate ja Roinik. Nyt tää Chicago-kenttä Patrick Laineen johdolla on ottanut paikkansa taas kakkosesta. Kyllä, tää meiltä puuttuu. Tää puuttuu edellisistä peleistä. Tämmönen hyvä balanssi näissä kentissä. Ykköskenttä eka. Mylly tonne päätyy. Hyvä painet. Melkein tekee. Ja sit kakkoskenttä tulee. Viho on jo väsynyt, niin kakkoskenttä tulee heittää sen lopullisen ratkaisun. Syöttää. Jep. Ja Faber. Ja Blakeille. Oisko Patrick Laine one-timer? Ei oo auki. Tebolle. Patelle. Pate. 1+1 tähän peliin. Hajota ihan ihme Toudregia. Hyvä paine. Ei saa jaloille kun mailaan. Kiekkoon. Viva. Eteen. Hyvä Aikel. Hyvä blokki. Ja kolmoskenttä. Vieläkin kaikki katseet on kolmoskentässä, kun ne on jäällä. Yksikään vaihto tältä kentältä ei jää huomaamatta. Aikel. Ei laita. Pasternak. Pasta. Laittaa Faberille. Joka pelasi valitettavasti vastustajan joukkueessa. Iso Blake. Aikel. Nyt Pasta. Tää Pasta on hyvä. Siis Pasta on ollut ainoa tässä kentässä, joka on noussut esiin. Hienoa Pasta. Noniin. Come on. Näittekö minkä maalin kaveri?
Mä sanon siis, Pasta, propsei sulle. Sä et ansaitse sitä paskaa, mitä tää kenttä on saanut tän liven aikana. Sä oot niinku pitänyt tota kenttää hengissä. Elossa. Ja Teemu. Neloskenttä Teemu. Tää on hyvä, kun Teemu iskee nelosesta hirveellä hanalla. Toi ihan parselta toi pelaa nelosta. Olisiko Teemu? Ja Lämäri. Lämäri feikki. Uusi Lämäri feikki. Ja kolmannella. Oho, mikäs tää oli? Hieno oli. Yritin Teemulle vielä instana. Vasen kiinni. Jep. Ja se on kiinni. Se on kiinni. Ei tuu. Ei tuu. Oikein on kiinni. Kaikki on kiinni. Ja ykköskenttä. Tulisiko Bondra, Nylander, Thornton? Thorntonille. Thornton. Oi, mikä muuvi ja Bondra. Bondra ja Nylander siellä kahdestaan. Mitä sä Thornton kaadut tohon? Pitäis olla iso äijä. Hieno daali, hyvä blokki. Ja Carson hoitaa. Otetaan neloskenttä ja vaihtovilppi. Carson. Aina toimii kakkoserässä. Vaihtakaa kentät ja heittäkää vähän vetoa sinne, kun ne vaihtaa. Carson. Okei, nyt oli kyllä tosi huono hyökkäys. Hienoa. Hyvin luettu. Hei! Saroksen päällä ollaan. Tuomari, hei! Mistä täällä on erotuomari tarkkailija? Missä sä oot, kun tää peli alkoi? Saros hankkii kyllä ykkösmaalivahin paikkaa. Ainakin eka erän näytöillä niin oli pikku seivi. Ja nyt tulee kakkoskenttä. Ollut kyllä... Ja Juuse Saros. Herra jestas Juuse. Tää on ollut ihan shokki tää Saros täällä. Sama vaan. Ja Chicago-kenttä. Patrick Laine. Toi Laine on jotenkin... Toskin olisi ollut Roenik taustalla. Täällä Patel vaan aina kun pääsee tohon, niin haluu painaa sitä vetoa. Se on joku juttu. Moro armeessa. Kauan live kestää? Noin sinne kolmeen asti. Mä haluaisin saada noin niinku 14 tai 15 peliä pelattu tässä livessä. Et sinne asti. Silleen, että huomiselle jää 5-6 peliä. Kenelle oot hävinnyt? Olisiko ollut, mikä, Ratamursu 69, joku tämmönen. Hyvä pelimies oli. Meillä oli tiukka vääntö, viimeisellä minuutilla tuli ällää. Siis musta, mä en oo tehnyt tuolla vanha-aikaisella suoraan maalia, mutta musta tuntuu, että toi veskari on aina vähän jäljessä tossa, niin mä yritän niinku saada semmoista kulmaa tohon. Hieno maltti, ja Juuse Saros, jälleen kerran. Juuse Saros ja tolpastolppaa päälle. Käsittämätön kaveri. Mut mun puolustus... Mä haukuin eilen mun puolustusta, mut nyt kyllä ei Daalin ja Carsonin tulo niin ole millään tavalla auttanut mun puolustusta niinku omaan päähän. Ehkä ne on hyökkäyspeliä tuonut vähän lisää, mutta ei kyllä niinku puolustuspeliä yhtään mitään. Teuvo. Ja millä muuvilla Teuvo? Ja Pateo, sorry Faber, ei ollut Pateo. Blokkaamassa siellä. Ja Rob Blake painaa viivasta. Ei ole hetkeen painettu vihreät uuniin. Lapsi voi hyvin, kapteeni. Kaikki hyvin. Teemu. Iso. Hieno. Ja kolmas kenttä. Matthews. Ja sieltä, noni, okei. Kiva nähdä Aikel ja Matthews teitäkin tällä kentällä. Nähtiin näiltäkin jotain. Lisää tätä. Hei. Noi äijät laitettiin kolmoseen, niin ne on nyt tehnyt 2 kaappia tähän peliin. Ehkä toi on se niitä spotti. Ne vaan pitää kaukana sitä ykköskentästä. Ykköskenttä kuitenkin, se on iso rooli. Joukkueen iso rooli. Se pitää olla luottoäijä.
Jota mä luulin, että noin kyllä on, mutta ei ollut. Patrick Laine edelleen 47 pisteellä johtaa joukkoja pistepörssi. Thornton oli hiipinyt aika lähelle, se oli jo 4.2. Thornton on ollut kyllä kova. Oisko patukka? Patukka. Ei. Ilmaveivi. Siellä se on. Ei. Jotenkin lähdin hakemaan taas Lainat. Se on siellä omalla tontilla. EAN realistiset pelaajahautot oli, mutta ihan hyvä rikko. Patrick Laine ei liiku mihinkään siellä tuolta taimenelta. Mä en oo siis edelleenkaan ehtinyt skauttaa, mikä tää juttu on, tää 6-7 juttu. Hieno. Siis kattokaa kuinka aggressiivinen tää Saros on. Siis toi tulee ihan sika ulos maalista näissä tilanteissa. Ja tulee vastaan, haastaa laukoja, ottaa yläkulmat kiinni, ottaa kaiken kiinni. Kyllä niinku täytyy sanoa, että kaverilla on 9 vetoa tässä pelissä ja kaikki 9 niin on ollut aika vaarallisia. Vois vaan. Ja takis nättiä. Hyvin on Demko siellä. Hyvä pinch. Nice. Eiku 7 näin kellossa. Tässä pelissä ei nyt oo mitään hätää enää. Tätä nyt ei voi mitenkään enää hävitä. Mä teen noin kaikki rangaistukset, jos mä hävitän peliä. Pate. Nälkänen Pate. Mä en tiedä, miten tuo Laine jotenkin hukkui tonne 3. kenttään, mutta nyt se on taas ihan eri tavalla esillä, kun se sai tuohon 2. Eri pelaajat vaan toimii eri ketjuissa, eri tilanteissa. Kyllähän joka kenttä niin saa vähän eri luukkeja tänne. Kakkos-kolmas kenttä yleensä tulee just silleen, ei tuu aloituksesta. Tai kakkoskenttä varsinkaan ei tuu yleensä aloituksesta jälleen, ne tulee niinku vaihosta. Pasternak Matthewsille, no niin! Siellä se on, ja toinen joukkueessa. Matthews, mä haluan nähdä lisää, mä en nyt laita sulle mitään ääniefektiä täältä. Kyllähän se jostakin noista se maali pitää pystyä tekemään, jos... Niin, mä heitin tämmösen sulle. Mulla on odotukset sua kohtaan. Hei, 3. kenttä, oliko 3. kaappio tähän matsiin? Ne pelaa paremmin täällä 3. Aikel, Pasta ja Matthews kuin 1. Edelleen eri kentille eri luukit, eri tilanteet. Ja Pasta melkein laittaa lisää. Ja Carssoni ampuu, ei mä. Kiitos paljon, Anita. Ja no, ei vitsi, oli Pate siinä. Onko 6-1? Der Gliederin. ring. 6-1 torille. On nättiä. Tai 6-1 on niin kaunis tulos, että eihän tässä edes halua tehdä enää lisää. Pelataan nyt Juuselle. Juuse on pelannut niin vakuuttavasti. Se ei ansaitsenut enempää maaleja tonne omiin. Juuse Saros, mitä hell? Onks viivapeli Juuse ongelma? Molemmat maalit on lähtenyt viivapelistä.
Mitä sä sanois, oot siellä ihan väärässä paikassa? Ui, haroo siellä niin. Lander. Onneksi se muuten hävinnyt sitä äskeistä peliä. Vitsi, olisi ollut rasittavaa hävitä 2. Täydellinen olkapään yläpuolella oleva kenkälaatikko, todennäköisesti uudet Sebokon kengät. Ja mitä tapahtuu? Game over. Terve. Siellä on pullo, siellä on riman kautta sisällä, siellä on snaippi, siellä on kaikki mahdollinen. Olisiko Hughes puolustukseen? Mut kenenkaan mä matchaan Hughesin sitten? Kyllä mä tarviin. Mä haluaisin just niinku Makarin ja Hughesin. Tällä hetkellä mulla on fiilis, että mä haluan luistelevaa äijää tänne. Luistelevaa äijää. Mun pelitapa nyt jotenkin vaatii. Varsinkin mitä parempi vihu tulee, niin se vaatii niitä parempia luistelijoita. Mut tää oli hyvä matsi. 10-1 rekord. Kohti 19-1. Katotko eikä kun Scheiffer teki pari maailmanluokan hassia, jotka johti New Jerseyn maaleihin? En kattonut. Kuuluu ruukeilla niin sanotusti asiaa, että tulee vähän virheitäkin. Yes, sitten vielä Hello Vibam, how are you? Kato Makarille pelaa kemiaa. Mä voisin muistuttaa ylipäätään itteeni nyt näistä kokonaisuusboosteista pakeilla. +2 saa Ruotsi Detroitti. Joo. Onks leftin pakkia Ruotsista? Siis, jos mä saisin Erik Karlsson Lidström pakkiparin, olisi ihan sairas. Mutta toisaalta Carson Dahlin saa mulle +9 kykypistettä, joka on itse asiassa tosi hyvä. En mä ehkä sitä. Siis helpoin olisi, jos olisi kanadalainen pakki. Ei kun anteeksi. Siis jos olisi bostonilainen pakki, joka olisi parempi kuin Lindholm ja Jokiharju. Ja sitten no Vancouver Devils. Tähän mä saisin jonkun Hughesin. Mutta joo, me ollaan vähän aikataulusta jäljessä. Meidän pitää nyt ruveta kyllä pelaamaan näitä matseja. Makari Josi +2. Joo, mutta mulla on 60 tonnia. Mulla ei edetä pudu siihen. Makari Josi olisi kyllä ihan sairas. Se olisi niinku ihan sairas. Se olisi just semmoinen, mitä mä tarvisin. Niinku ylempään pakkipariin, jos mä saisin niinku molemmat McAvoyn ja sen Borgin ostettua, niin sekin olisi kyllä älytön. Mulla puuttuu parikymmentä 30 tonnia siitä. Team of the Week Baron, okei. Okay. Ei oo tuttu. Miltä tuntuu, kun kiekko Espoon liigan kärjessä? Hyvältä tuntuu. Selänen 4. Joo, Teemu hakee hajavaihtoon 4. Tulee yllättää vastustajan nopeudella ja sitten pelaa erikoistilanteita. MP Ilves, en tiedä. En ymmärrä, mitä siellä tapahtuu. Mä vieläkin uskon, että Ilves nousee kyllä. Pakko sen laivaan jossain vaiheessa kääntyy. Jos on vielä 10 pelin päästä sama tilanne, niin sitten mä oon huolissani. Noniin. Teemu tullut jäähdyttelee. Joo, Teemu säästää niitä jalkoja aina. Kiekkokone vastas. Peli numero 12. Jatketaan siitä, mihin viime pelissä jäätiin. Viime pelissä jengi tuntui taas hyvältä. Tuntuu, että ykköskenttä pelasi hyvin, kakkoskenttä, siis kaikki kentät. Tuntui hyvältä. Ainoa, missä oli ongelmia edelleen, on puolustajat. Varsinkin hyökkäyspäähän, niin hyvää tekemistä. Ja Saros yllätti kyllä siellä pöntössä. Ja Teemunkaan pitää olla hereen. Liikkuu vaan just näin. Liikkuu alaspäin. Kun tää on nyt tässä näin. Tää Saros nyt selkeästi tykkää vetää tuolla ympäri kenttää vastas koko aika. Niin sit tulee tämmösiä jotain ihan ihme sekoiluja. Toi olisi ikinä mennyt Kölsikille tommonen.
Mitä helvettiä tuolla tapahtuu, Juuso? No niin. Ja kaveri ilmaiseksi 1-0 johtaa. Katastrofi. Pate. Okei, nyt on vähän seisova. Mitä mä duunaan oikeesti? Toi oli ihan katastrofi. Hieno Juusa, iso koppi. Se paikkasi toi äsken. Taas ihan katastrofipuolustus multa. Pondra. Faber, Pondra. Ja Tortonilla. Kutiva. Hyvä haku oli. Siellä oli Faber ohjurilla ja kaikki. Hieno. Hyvä luku. Noniin, 3. kenttä. Nyt on ollut heikko startti ekat 2 kentät. Nyt olisi Matthews Pasternak Eichel-kentällä aika nostaa esiin. Just näin. Ja siellä oli pasta heti. Ei laita. Etukulma. Piti lähteä kokeilemaan. Hienoa. Hyvä puolustus. Matthews Pasternakilla. Aika hyvä poke. 4. kenttä. Tuleeko Teemu? Teemu tekee yhden. Teemu näyttää nuoremmille. Hieno, Pondra. Ja Teemu. Mitä sä Teemu duunaat? Ton takia Teemu on 4. Kaveri makaa siellä maassa. Vai se, hyvä koppi. Kaikki kentät hapoilla. Okei, tää on vähän ikävä. No otetaan 1 sitten. Kaikki kentät tuli nimittäin keltaisella. Nyli on kuitenkin vihreällä. Hyvä haku. Pondra. Ei vitsi, se toinen kulma olisi ollut auki. Siitä kassannut Pondralle käännettä. Hyviä tontteja. Pitää olla parempi tilanteessa nyt. Ja Pondra. Ihan, siis Nylander aivan vapaa keskellä, ja peli jostain sit luulee, että mä yritän sinne kilometrin päähän syöttää Jokiharjulle. Tuo on ihan käsittämätöntä, miten ne syötöt blokkaa tolleen. Mä en niinku ymmärrä tätä ollenkaan. Hyvä blokki. Siis mua rupee pelottaa toi Juuso. Se toi on kilometrin vastas ihan koko aika. 2. kenttä. Tarvitaan pelitasoihin erätaukoa. Pate. Jätäpä. Just näin, Roinikille. Takas Patelle. Takas Patelle, please, peli. Jos te katsotte klippejä jostain R21, niin tiedätkö, noit lyhyt passeja pystyy koko ajan laittamaan ihan instana jatkuvasti, niin nykyään ei pysty. Se on sääli. Iso sääli. Kyllä on niin paljon niinku asioita, mitä sä voit tehdä hyökkäyspäässä. Sä voit tehdä semmosia nopeit käyttösyöttöjä ollenkaan. Du. 3. kenttä. Huonoa tekemistä. Halutusympyrässä. Painettavaa. Hieno paine. Ja Karssa. Laidasta vaan. Peruuttipa syvälle jotenkin. Kato! Siellä on ongelmia veskalla. Matthews! Hakee! Menee väkisin. Hyvä haku, Matthews. Tykkäsin tästä. Kyllä se kenttä heräilee pikkuhiljaa. Noniin. Sitten 50 sekkaa erää jäljellä. Mikke. Faberille. Faber, etukulma. Ei me. Faberin kautta. Teemulle. Ei kun nyt on kyllä paljon tilaa. Etutolppa. Hieno syöttö ja Carson ei laita. Hyvä erä oli, vaikka onkin häviöllä. Luotiin kyllä paljon tilanteita. Ei vaan saatu kiekkoa uuniin. Sadas tykkää ja Kamoedi. Voisiko Eki hankkia Heiskasen? Siis se ei ole mahdoton. Eikö Heiskanen ja Suomi pakki ollut +1 tai pluskemia? Ei huono idea.
Noniin, samaa vaan, siis oikeesti sama mitä toi erän loppu oli nyt tää erä. Niin, me tehdään monta maalia tässä erässä. Nyt Ponralle. Just näin. Ja Ponra hanaava. Teemu alhaalla. Oli muuten hyvä blokki, terve. Ei saatu nylille. Okei, kakkoskenttä. Roenik, Laine ja Teräväinen. Nyt joku aloituskuvio. Mitäköhän se tekee? Työntääköhän se? Varmaan. Mä työnnän takas. Ja Pate ja Patrik Laine. Ei laita. Ai vitsi, oli Teuvo auki. Oho, nyt kyllä yllätti. Terve, pomppas takas vielä. Taktinen. Pate. Ja Roenikille. Roenik. Patelle. Hieno maltti. Hei! Törkee! Pate vedetään poikittaisella. Mistä täällä on erotuomari tarkkailija? Missä sä olit, kun tää peli alkoi? Hyvä ohjuri. Ja se on pakko kohta mennä. Mulla on 12 laukausta. Ja Pate ja tolpassa. Mene nyt sinne. Herra jestas. Hyvä niitä. Nyt on vihu aivan hädässä. Mutta kestää. Eichel. Jack Eichel. Nousee sieltä. Joe Thornton. Nylander. Thorntonille. Tää on ihan uskomatonta nyt. Mitä mun pitää tehdä maali eteen täällä? Nyli. Alas vaan. Sitten. Oisko neloskenttä? Annetaan Teemun kentälle yksi. Teemu. Hanatas kerran tonne Teemu. Just näin. Sieltä vaan. Kun ei Teemut saa kiekkoa pois. Teemu. Tiidi. Kutia vaan. Siellä on ihan sikainen jengi ja on se pakko jostain pompittava. Lisää vaan. Kolmoskenttä. Kohta menee. Missä sovitussa ajassa? Pasi, hei. Kyllähän se jostakin noista se maali pitää pystyä tekemään, jos haluaa pärjätä. Ei tällä maalintekoprosentilla voi voittaa. Hieno. Hei. Paina vaan Matthews. Ai sä oot hapoilla. Siis mua pelot. Kattokaa mistä toi Saros on taas vastassa. Se on tuolla metrin maalivahialueen ulkopuolella. Huhhuh. Tin. Hieno Saros, hyvä save. Can you add English translation for your live streams like you do in your videos? I do. I actually do. But I just upload them like after the stream. They can't be real time. Siis tää on ihan uskomatonta. Miten mä oon 2-0 häviöllä tätä peliä? Ei kyllä tunnu, että tästä pitäisi olla 2-0 häviöllä, mutta ei mitään. Me luodaan kyllä niin paljon maalipaikkaa, että on pakko kääntyä meille tää peli. Pitää saada se ketsupipurkki auki vaan. Pondra. Noin. Ja Blake. Neloskenttä. Hei, nyt mä otan Mä otan nyt momentum aika lisä. Musta tuntuu, että tällä hetkellä me kiekko pussiin, me otetaan momentum, nollataan toi EA-momentum tuolta noin. Folihattu juttu ja seuraavasta vaiheesta tehdään häkki. Alright. Itse mäkin nostan. Hassi. Noin. Just näin, kato. Siis toi on oikeasti juttu. Jos teillä on välillä vaikeuttaa maaleja tai teillä tuntuu, että on jotenkin
tarvii jotain resettiä, niin ottakaa se timeoutti. Mä oon ollut aina sitä mieltä, että joo, se laittaa noi ketjujen energiat täyteen. Ja sit musta tuntuu, että se resettaa sen pelin momentumin aina niinku pelialkaisuudesta. Vaikka ei väittää, että pelissä ei ole momentumia, niin kyllä tässä on. Ja mitä? Siinä oli muuten heti melkein Nylanderilla toinen. Hyvä setti ja kohta on lisä. Hyvä koppi, Saros. Ja vaihtovilppi. Ai vitsi, se luki se. Hyvä. Keskellä on tiivis. Ei pääse siitä. Olisiko Pate? Pate ja Teuvolle. Ui vitsi, oli hyvän näköinen. Kato, sielläkin haetaan vaihtovilppi. Ei! Okei, mä en tiedä mitä mä duunas. Toi kyllä hylätään, kun se osuu veskaan. Ei jumalauta. Oi. Olipa sekoilu. Onneksi se kostautunut. Hyvä koppi, Juuso. Jes, sit tarvitaan maali tähän erään alkuun. Ei oo eurooppalaisia pelaajia Suomen olympiajengissä. En näe kyllä ketään Euroopassa pelaavaa, joka siihen jengiin mahtuisi. No niin! Kolmanteen erään. 18 laukausta on. 1 maali. Lisää tulee. Me ollaan melkein 30 vedon tahdissa. Hyvä koppi, Juuso. Anteeksi. Oho, se oli virhe. Kato mikä virhe oli. Jes, kakkoskenttä. Oisko se Patelainen? Patukka. Keskeltä. Takas. Joo, maali takaa vaan. Homma rylläämä. Ja Pate. Laittaa Erik Karlssonille. Rasmus Dahlinille. Erik Karlssonille. Patelle. Ja Pate. Ja Pate. On mestoilla. Hyvällä maltilla. Mistä löytyi se täydellinen? Siellähän se on Erik Karlsson ja oli ihan täydellistä pelattu hyökkäys. Pitkä haettiin sitä täydellistä pottia. Me löydettiin se, mut Jakub Markström. Noniin. Matthews ohjassa. Ei se ohjaa, perkele. Hyvä oli, jos voinut vetää ehkä matalan tosta. Pulju olympialaiseen, siinä olisikin. En osaa formulasta sanoa yhtään. Ei ollut yhtä aikaa miettiä sitä. Se on ihan toissijasta mulle. ATM. No. Okei, neloskenttä. Ja Karlsson vetää ohi, älä viittely. Tää on kyllä niin yhtä päätä kuin ollaan ja voi. Siis ihan oikeesti nyt. Siis tää on ihan uskomatonta. Mikä tää Markström on täällä kaverin maalissa? Nyt joutuu tehdä kyllä ihan sikana duunia niinku maalin eteen.
Oho. No, lisää vaan. Kohta menee. Vai koppisaras. Ai jää, hyvä yri, se oli auki toi ylitakiksi. Ei ole paljon aikaa enää, kohta pitää tehdä. Mun puolustus kyllä vuotaa liikaa, täytyy sanoa. Hyökkäys toimii hyvin, mutta puolustus ei toimi. Mutta just tässä pelissä, kun ei ole saatu maaleja, niin sitten on tämmönen tilanne. Ei voi olla totta. Toi on ihan uskomaton toi Markström. 2 minuuttia kellossa. Vaikka nyt ei voi kyllä pelaa tota kiekkoa. Alright, onneksi otti aikalisä. Mulla oli nimittäin ykköskentällä energia loppu. Eki 3 veskaksi Suomelle. Vlogaamaan. Jaha, 2.30 kellos maali tarvitaan. Tää on ihan sairasta, että me ollaan tässä tilanteessa. Mut ei se auta. Älä jaksa, nyt mä kyllä kusin ton ihan täysin. Joo. Noniin, YVlle vielä pääsi. Loistava. Ihan, siis Teemulle pitää syöttää. Vitsi mua ärsyttää noi syötät. Siis aina vittu väärällä. No joo, tää vika YV nyt oli ihan farssi, mut mä oon kyllä tyytyväinen, mitä mä pelasin ton pelin. Jos noilla paikoilla häviää, niin sit häviää. Ei voi mitään. Voi. Ja toinen L-taulu. Markström oli ihan kipeä. Joo, kyllä en mä niinku... Siis mun mielestä oli ihan perushyvä matsi. Oli niinku paikat 5-6 maaliin. Alright, sit uutta rangaistusrulettia. Huhhuh. Unbelievable. Eli täällä on pelaajan pikamyynti tehtiin jo, eli samaa rangaistusta ei siis tehdä 2 yhdessä livessä, joten otetaan toi pois tuolta ja katsotaan mikä tuolta laitetaan seuraavaksi. Sori, mulla ei tässä screenissä tuota alertboxia, mä laitan sen päälle. Iso kiitos Kole 200 eurosta, mä laitan sulle manuaalisen. Rahantuloa ei voi estää! Saakeli, 24 vetoa ja 1 sisään. Unbelievable. Mä laitan noin rangaistukset taas tähän rulettiin, niin ihan pieni hetki. Tässä on tosiaan 1 rangaistuksista, joka nyt tulee arpomalla.
Noniin, eli meillä oli jäljellä nämä. Yes. Let's go. Eli meillä on 3000 NHL-pisteen back opening ja paras pelaaja pikamyynti on rangaistus. Sitten on giveaway, Eki NHL 25 paita. Täältä löytyy. Sitten on Pulju ykköskenttää seuraava peli. Vähän chillimpi ja Bronssin veskari seuraava peli. Ei oo chilli. Alright. Katsotaan mitä täältä tulee. Pulju saa sen maalinteon kuntoon tähän joukkueeseen. Ei jumala. Ei saakeli. Nyt on kontenttia. Okei, mitäs me tehdään nää jengit? En mä haluis silleen kyllä... Läheks? Jou, moikka. Pitäkää hauskaa. Mulla kyllä iski karma oikeasti, kun mä menin vaihtaa sitä jengiä ennen tätä liveä. Tää on nyt hyvä opetus teillekin, että jos teillä on voittava jengi, te voitatte matseja, niin älkää veikö vaihtamaan sitä. Vaikka tuntuu niin kuin, että paperi olisi, jengi olisi paperilla parempi, niin ei se oo. Mikäköhän ykkönen vaan paranee? Mitä me tehdään näille kentille? Kuka me laitetaan Puljun kanssa? Mä mietin vaan, että niinku... Oh my god. Tevon tilalle Pulju. Niin, että Pulju vetää laineelle vähän passia. Kyllä mä teen nyt... Ei kun Nylander... En mä kyllä Nylanderia. Joo, Tevo on oikeasti aika huono. Kyllä mä teen tämmösen jutun, että mä laitan mä laitan Puljun kakkoseen ja sitten mä laitan kakkosen ykköseksi. Se on nyt niinku the thing. Eli tosta noi... Laineppo. No itse asiassa joo, toi on itse asiassa fiksumpi. Mä saan sen +2 sit itse asiassa Puljulle. Se on itse asiassa paljon parempi joo. Otetaan Puljulle +2, mä heitän ton Tevon tähän takaisin. Joo, se on itse asiassa fiksumpi noin. Sitten mä laitan vaan tän kentän ykköskentäksi. Mut mitä jos Pulju dominoi tässä ykkösessä, niin jatkaako se koko perässä sitten? Siis pikkasen ärsyttää aina häviöt, ei helvetti. Toi itse asiassa ärsyttää paljon vähemmän, kun tuntuu, että kuitenkin paikkoiloi. Viime pelissä ne huonot jutut viime pelissä oli toi viimeinen minuutti ja sitten puolustuspeli. Noniin, jes. Ja Pulju, Roenik, Teräväinen, siinä onkin legendaarinen. Oh my god. Noniin. Hei, mitä? Mennään pelittelemään. Mistä napista Mokke lähtee kesken peli? L1 ja toi keskusta nappi tässä näin. Ei tullut 20-0 jo, kaukana ollaan. Jos me voitetaan vielä loput, niin sitten me saatais se top 20 todennäköisesti. Saatais se 86 Zetterberg, mutta yhdelläkin häviöllä niin me ei kyllä olla top 20. En ainakaan usko. Noniin. Pulju. Miettii Tepsin alkukaudesta. Tepsi on ollut sairas. Is it time? Hei, is it? Is it time? Is it time? Is it time? Is it? It is. It is. Chattiin veikkauksia. Monta Puljun tehot ensi peli. Puljun tehot ensi peli. Mitä sieltä on tulossa? 1+1, 0+0, 4+8. 2+6. Hattu olisi kyllä aika kova. Kiikarit on varmaan se realistinen. Tulisi mieli laittaa, se olisi muuten kova giveaway, että kuka arvaa Puljun tehot ensi peliin saa tämän painon. Mutta ei tehdä sitä vielä. Larsson 10.
Joo. Mitäs meillä on täällä? Onko meillä siis oikeasti 4 peliä 2 häviötä? Tää on ihan uskomatonta. Me ei saada nyt tottua näihin häviöihin. Sitten mun mindsetti tottuu siihen, että tää häviäminen on normaalia. Se ei oo niinku, tiiäksä, nyt niskasta kiinni pulju nyt tää. Is it time? Is it time? Is it time? Is it? It is. Ja sit tai, missä sä meet? Pulju! Pulju! Tulee herättelee jengi. Viekö Patrick Laineen pelipaikan joukkueesta? Drew Doughtin kapteenikortti tulee siihen puolustukseen ja se puolustus, Pulju tulee tähän kenttään. Rangaistuksesta tulee lottovoitto. Kyllä tää mitä pidemmälle mennään, niin sitä parempia vihuja tulee. Se on hyvä, joudutaan pelaamaan. Ei. Ja Teuvo, ei. Mun pitää olla yrittänyt pelaa sitä Puljulle liikaa. Sillä jotenkin haluu syöttää aina kun se on tuolla. Jaa, ohi miehestä. Keskusta tiiviinä. Mä vieläkin, toi Juuse sanossa on vieläkin kysymys. Mä oon tykännyt Juusesta muuten. Mut toi, että se tulee niin paljon vastaan, että jos tulee noita irtokiekkoja, niin se on tosi jäljes niistä. Onko 2 maalia mennyt 2 peliin tommosesta, mitä ei menisi muille veskoille, sen takia, että se on niinku out of position irtokiekossa. Oho, mikäs toi oli? Ja Thornton. Joe Thornton ampuu, ei tee, Nylander. Ja Pondralle takis. Meneekö? Henkka Lundqvist maalista, mä sytyn. Jes, ja 3. kenttä tulee. Onko fiilis, onko? Is it time? Is it time? Is it time? Monta is it timea tulee tähän. It is. Jos ei Puljute pisteet on ohjaajas vika. Joo, mä otan vastuun tästä näin. Aikel, takis ja Auston Matthews. Noniin! 3. kenttä jälleen. Hei, mun viimeisestä about 10 maalista, niin tää 3. kenttä on tehnyt nyt. Onko se 4 vai 5 tehnyt? Ei huono. Tää ei vaan jostain sut 1. natsannut, mutta täällä 3. kentästä natsaa. Ihmeellistä. Matthews! Ei vitsi, se oli punaisella. Ajatus. Hyvä haku. Ja kattokaa nyt. Nyt tää kenttä liitaa täällä kentällä. Tarviiko vähän herätellä tohon noin. Ja Matthews ottaa riistoa ja syöttää jälleen kerran. Mä yritän syöttää Jack Eichelille ja syöttö menee tonne. Hakee sen Pasternakin sieltä. Ai, mitä mä ylipelaan. Herran jestas oli tyhmästi puolustettu. Nyt mun pitää chillaa täällä puolustuksessa. Mä menen liikaa päälle täällä puolustuksessa. Hyvä. 6-2 laukauksesta. Hyvä startti tässä ollut Matselle. Teuvo. Vitsi kun mä... Nyt pitää pelaa normaalisti, hei. Pulju. Kattokaa. Pulju! Ei! Ja Pulju, mitä täällä tapahtuu? Hetkinen! Nyt on Mario Lemiö tää ei. No niin, vaihtoo Pulju nyt sieltä. Hieno Saros, iso koppi. Ja Teemu. Ai vitsi, se otti Manu Vesko. Kerennyt reagoimaan tohon. Ja Carssoni. Nyt meillä on dominoiva ote pelistä. Niin kuin nähtiin viime pelissä, niin näistä paikoista pitää pystyä iskeä. 102 maalin johto tähän, niin se olisi aika hyvä tilanne. Mikke. Kulta Mikke, sinne vaan. Hyvä kutiin jatkuvasti. Ja takatolppu. Ja joo, okei, Lundqvist, okei. Pikku seivillä. William Nylander teki aika YouTube-video. Joo, mä kattelin sen aamu. Oli vähän pettymysvideo, mutta ehkä se sit paranee. Kuitenkin hauska katsoa.
Pelaajan pitäisi tehdä lisää noita. Aikkeli. Onko taas tää kenttä muuta? Yritin Matthewsille hakea. Hieno puolustus. Ja sitten toiseen suuntaan. Faber. Faber pleikki. Kato pakkipari. Nyt mun viimeistelyprosentti on jotenkin ihan käsittämättömän huono. Miten me saadaan tätä viimeistelyä pois? Huhhuh. Kyllä taas niinku näillä paikoilla niin... Hyvä blokki. Siis loistava erä taas. Siihen asti, kunnes pitää ottaa kiekko pussiin. Taas pitäisi 2-3-0 olla tää peli. Matthews voisi tehdä jo video. Kelle tullut häviöt? Oliko se Ratamursu? Ratamursu kuisusi, joku tämmönen ja... Tuolla toisella oli joku vaikea nimi. Mutta ei ollut kukaan tuttu. Mutta viime peli nyt olikin. Sen peli olisi hävinnyt aika montaa pelaajaa vastaan. 24 laukausta, 1 maali. 2-1 häviö. Tuli jo. No siis tätä tää taas on. Eka erä tykitettiin tuolla jatkuvasti. Saatiin vaan 1 maali, sit vihu tulee Tillikalle ja siellä on. Onko Logan Thompsonin aika mennä maaliin? Saros oli vaan 1 pelin ihme. Varoinik. Ihan väärä. Hyvä Juuse. Ratamursul 35 peliä Champseissa. Mitä? Siis toi oikeesti. Hävisiks mä... Oliks mun eka häviö äijälle, jolla oli 35 peliä? Älä viitti. Siis mitä helvettiä? Siis no leaderboardissa lagittaa tällä hetkellä, että sä voit pelaa sen 20 jälkeen. Ne tullaan kyllä ottaa pois. Eli periaatteessa mulla ei ole häviöitä, ei olisi pitänyt olla sitä häviöä. Perkele. Farssi pöytään. Hei! Häviö pois. Kaveri olisi pitänyt pystyä pelaamaan enää. Mutta miten joku voi olla niinku... Miten joku jaksaa sitten vielä pelaa se 20 jälkeen? Mikä tossa on niinku visio? Mitä sä saavutat silleen? Okei, nyt pitää lähteä. Mä otan suolettaa tää peli. Tää on taas ihan ihmeellinen matsi. Matthews välistä ja Matthewshän tekee. Toinen maali Matthewsille. Noniin. Näittekö minkä maalin kaveri iskee? Se rupee halua takas sitä ykköskertapaikkaa. Tää kenttä tarvii vaan vähän aikaa. 22 tulos. En mä oo sen 20 jälkeen. Mä oon ymmärtänyt, että ne otetaan kyllä, ne leaderboardit kyllä putsataan. Että ihan turhaan pelatta sen 20 yli. Mutta eihän ne sit varmaan, mä en tiedä mitä sit tapahtuu, jos mä oon vaikka hävinnyt pelaajalle, joka on pelannut yli 20 peliä. Niin mitä sit tapahtuu? Kai se häviö pysyy siellä, en minä tiedä. On kyllä vähän raskasta. Teemu, anaa vaan Teemu. Hyvä oli. Vähän jäi tuohon pohkeeseen toi lätty. Ja nyt oli kyllä tosi huono peli. Ja Jokiharju.
Pulju. Pulju. Ei, missä Pulju sun kutio? No ei Roenikkikään tee. Pulju vetää maalin takaakin jo. Siis jotenkin, mä oon koko vuoden saanut ihan jäätävällä prossalla noista snaippipaikoista sisään ja nyt ei mene mikään. Pulju hana. Hieno, vähän hapoilla, mutta ei haittaa. Lätty vaan sinne. Noniin. Pulju! Ei, mikä voiskränkki. Pulju aiheuttaa ihmeellisiä asioita. Kato, Pulju alas, alhaallakin. Ei, mitä tää pomppii tää kiekko taas? Oli siellä eilen top 1, 31 peliä ja 21 voittoa. Joo, siis tällä hetkellä pystyy pelassa yli 20 peliä. Mutta mä oon ainakin ymmärtänyt, että EA niinku tulee putsaa niitä. Että. Joo, onpa show. Siis toi Saros lähtee oikeesti ihan. Siis toi ei, kolmas tämmönen ihmeellinen maali, että se on tuolla vastassa, tulee irtokiekko, niin se jotenkin menee sisään. Mut meidän joukkueet on kyllä koeteltu nyt. Ehkä meillä on yleisesti koko vuoden. Ei meitä ole koeteltu tälleen. Meillä on koko aika mennyt hyvin. Me ollaan kaikki tasaiset pelit voitettu. Ja nyt on niinku, nyt rupeaa olemaan ongelmia. Totta kai voi sitäkin pelaa paremmin, mutta tuntuu, että ei tääkään peli pitäisi olla 2-2. Mä oon tämmönen iso seteli. Iso seteli! Ekille äänenen murros 2030 incoming. Ortio maaliin! Iso kiitos Veikko 2 eurosta. Ei tää on nyt niin vakavaa, tää on vaan jääkiekkoa. Mutta en mä vieläkään usko, että mestaruus tulee tällä tavalla. Ei tuu mestaruus tällä tavalla. Tässä on turha niin lässytellä, että yksi tsemppaa hyvin ja yksi antaa kaikkensa joukkueelle ja asenne on kohdallaan. Ja... Asenne on kohdallaan. No niin, hyvä kolmonen tähän näin. Edelleen ihan, toi erä ei ollut niin hyvä, mutta ylipäätään ollut ihan ok matsi. Nyt vaan. Samanlainen kolmonen kuin se eka erä. Tää on ihan meidän. Ja Pulju! Ei voi olla totta! Siis mitä täällä nyt tapahtuu? Miten tää maalinteko? Mitä ongelmia tässä maalinteon kanssa on tällä hetkellä? Ja Lukvi. Pulju! Pulju ei laita! Pulju ei laita! Ei laita! Ja Nylander. Riparit sisään nyt. Ai vitsi, se vei mua. Hyvä save. Iso koppisaros nyt. Ja kolmoskenttä tehnyt 2 maalia tässä pelissä. Onko sittenkin, siis pikkasen ollut outo striimi. Ekoissa peleissä kolmoskenttä oli niinku aivan riippakivi. Eli siis tää Matthewsin kenttä ja nyt niinku yhtäkkiä kaverit rupee kantaa. Ainoa kenttä, joka saa kiekkoa uuniin. Ja Matthews, kato, oli melkein hatulla siellä. Joo. Matthews. Ja on se siis ihan pysäyttelemätön kaveri. Nyt kyllä pomppiikin, mut nyt niinku Matthews pelaa itselleen sitä ykköskentän paikkaa. Kattokaa. Nyt, kamo. Rupee syttyy Matthews, rupee syttyy. Nyt pomppi mullekin. Vihdoinkin. Ja Auston, no ihan 0 jaloilla. Mä en normaalisti tosta lähtis ikinä vetää, mutta Matthewsilla oli niin huono jalka, että mä ajattelin, että nyt mä kokeilen vetää. Sopivasti just pomppas sieltä. No ja sieltä saman tien. Hyvä fiilis, ei kauhean pitkään kestänyt. Ei jumala. Taas oli puolustajilla vaikeeta pysyä messissä.
Ponra. Ai kun vee. Okei, nyt mun pitää ottaa oikeesti maltti tähän. Mä oon jotenkin ihan liian agretaan omissa. Enpä uskonut oikeesti eka erän kohdalla, että tää peli menee tähän tilanteeseen, että ollaan 3-3. 3-3 kolmannen erän puolessa välissä. Noniin. Sitten Puljun kenttä. Oisko is it time? Mitä sä Pulju teet siellä? Hieno mail. Siis toi oikeesti. Mitä täällä tapahtuu tällä hetkellä? Tää on ihan uskomatonta. Oi, nyt koetellaan joukkuetta. Aikalis. Maalihinta on halpa. Maalihinta on erittäin halpa. Pulju. Ja mikä ei oo totta. Siis kattokaa nyt tätä. Noniin! Is it time? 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 Is it? It is. It is time! Ja ylähyllyllä. On se! Nyt tarvitaan lisää vaan. Hikiseksi on mennyt. Ainakin ootte saanut viihdettä tähän live. Ei hyvä haku oli. Nyt huomaa, kun rupee hiljaiseksi, nyt on vähän fokusta. Ihan sairas maltti. Vähän, oliko liikaa maltti? Taisi olla vähän. Hieno Matthews. Ei vitsi. Takis. Saros, älä nyt vahingossakaan päästä sit. Ja jatkoajalla. Tiukka on. Noniin. Onks Pulju ykköskenttä? Ei, mun on pakko nyt laittaa Auston Matthews. Se on tehnyt hattutempu tähän peliin. Mä en saa oikeeta äijää haltuun.
Hieno vaan. Ei mene siitä. Mä jotenkin pakotin tolle puljulle taas, vittu. Ja siellä lepää. Katsokaa, kun se pulju ottaa. Takara samba, persesuojaus. Kukaan ei puljun ison perseen ohi saa sitä kiekkoa. Ja siellä lepää. Come on! Onpa vaikea peli. Kyllä. Olipahan peli taas. Olipahan peli taas. Nyt tälle puolustukselle pitää keksiä jotain. Jälleen kerran 4 maalia omi. Yes. Kyllä mä melkein nyt sanoisin, että se pakki pitää saada. Jotenkin ihan käsittämättömiä ongelmia. Ihan niin kuin yhtäkkiä. Tässä livessä nyt alkanut tulee omaan päähän. Onko Carson Dahlin sittenkin petturipari? No niin, Pulju, kiitos paljon sun niin kuin kaikesta, mitä sä oot tehnyt tälle joukkueelle. 1 peli, 1+1. Oli vakuuttava esitys Puljulta. Nyt on Pate Laineen aika tulla takaisin. Pulju pysyy, no niin. Oli. Mä teen nyt semmosen jutun. Mä oon nyt ruvennut dikkaa tästä. Matthews, Pasta, Eichel. Nää on ruvennut dominoimaan nyt. Mä heitän ne takas tohon 1. Annetaan niille uusi senssi. Hei, mitä? Hei! Hei! Mikä tää nyt oikein on? Häh? Mut hei, tässä on visio. Haluatteko te Puljun? Tässä on visio. Mä voin tehdä sen kapteeni Daugtin tähän Faberin pakkipariksi. Mä tarvisin jotain tonne pakistoon nyt anyway, jotain parannusta. Ja sit mä heittäisin Puljun tähän Laineen tilalle. Niin se on niinku mahdollisuus. Se on mahdollisuus. Sillä me saatais toi puolustuskin jollain tavalla niinku fiksattua. Pulju. Ei, siis tää on oikeesti, mä kerran laitoin Pulju oikein rangaistusrullettiin ja se vahingossa menee tänne jengiin. Mä en siis... On tomaatit ikkunassa ja on hirveä buuaus chatissa heti jos Pulju on pakko olla koko loppuvuoden varmaan tässä jengissä. Ei se auta. Ei me mitään Patea kaivata. Sori Pate. Pate, näin se vaan on. Se on, Office on puhunut. Jos sä saat potkut. Pate, hei, joukkueen. Mut pitää meidän vähän antaa propseja hei Patrick Laineelle. Mennään nyt kattoo. Täällä on joukkuetiedot, pelaajat. Täällä on Patrick Laine. Siis nyt kiitos puhe Patrick Laineelle. Missä sä oot? Oliko se ekalla sivulla jopa muuta? Eikö siellä? Patrick Laine. Toiminut joukkueen kapteenina. 48 ottelua. Pisteitä on 33 plus 14. On hienoja hetkiä tuonut voittamattomalle. Jengi ehdoton liideri. Iso kiitos. Kiittäkää chatti Patrick Lainetta, mutta nyt on aika lähteä nimittäin. Is it time? Is it time? Is it time? Is it? It is. It is. Kyynel vierellä. Is it time? Is it time? Saanko me suoraan vaihdettua Paten tohon Daugtiin? Noniin, Captain Daugti tänne näin. Tuu tänne näin. Miten mä saan tää tehtyä? 82 pelaajia vaan. No tämähän on ihan ilmanen. En mä nyt ehkä näin tee. Tässä nyt on vähän liian kalliita pelaajia tähän settiin. Mut jos mä käyn laittaa pitääkö mä ostaa nyt 82 ihan oikeesti? Oi. Vitsi kun mä käytin mun kaikki 82 siihen. Joo. Kiitos Pate. Puljulle A. Vitsi, Puljusta tulee joku parempi kortti kyllä. Siis tässä
tässä pelissä ei voi antaa kapteenikortteja muille kuin kapteenikorteille. Että ne kapteenikortit, niillä on niinku valmiiksi se siinä. Okei, mä nyt ostan 82. Mä toivon, että nää ei niinku maksa ihan käsittämättömää määrää. Että mä saisin niinku jollain parilla tonnilla kipalle näitä 82. Mä toivon. En ehkä usko, että näin on, mutta... Ei. Ai että. Kyllä se Daukti aika paljon maksaa. Ei saa 3 tonnilla 82. Oh no. Oh no. Ei saa 4 tonnilla. Oh no. Ei saa 5 tonnilla. Oh shit. Okei, nyt otetaan plan B sitten. Mulla oli joku toinenkin kapteenikortti, eikö ollut? Mä oon aika varma, että mulla on. Mulla pitäisi olla, katsotaan 82. Eiks mulla oo muka toista kapteeni? Katsotaan. Kapteenit. Ei oo ku Pate, perkele. Mä oon heittänyt niitä vaihtaa noihin setteihin. Okei, me tarvitaan siis joku kapteenikortti kyllä tonne. Mutta en mä nyt 82 yli 5 tonnilla kipaleen ostamassa. Toihan on ihan käsittämätön määrä. Saanko mä tehtyä pakkoa jotenkin? Hetkinen. XP. Näitähän mä oon saanut. Peruspaketti. 82 pelaaja. Tossa on choice. 77 tai 82. Valintapaketti. Paljon mulla on näitä? Onko sulla alle 80? No ei mulla oikein oo, kun mä tein ne... 36 mulla on näitä. Ei mulla oikein oo niitä, kun mä sain niitä... Tai tein ne Check My Game-pelaajat. Live on muuten kohta 3 tuntia. Me ollaan pelattu, mitä? Meillä on nyt 1 peli pelataan vielä. No pitäisikö mun tehdä silleen, taas nyt muutenkin rupeaa 3 tuntia lähestyä, niin mä otan mä voisin kyllä tehdä silleen, että Pate tulee nyt vielä, hei, Pate pelaa jäähyväisottelun tässä matsissa, niin sit mulla on off-streamissa aikaa ennen huomista katsoa tää jengikunta. Mä luulen, että siinä on visio, koska tässä nyt kestää hetki, että mä hiffaan, miten mä saan joku toisen kapteenikortin tänne ja miten se sit ujuttaa kemioiden kanssa ja kaikkien kanssa tänne. Joten. Patrick Laine, jäähyväisottelu. näin tää nyt on. Laine on ansainnut jäähyväisottelu tässä kokoonpanossa. Eki vihastutte puolet. Hei, Isit Time tulee huomenna. Isit Time. Mä annettiin Patelle niin hieno jäähyväispuhekin. Siinä se on. Pate on vähän maansa myynyt. Se on silleen, että ei saakeli. Mitä menit tekemään? Jes. Hei. Nyt muuten by the way. Mä näin tossa jotain tosi huolestuttavaa. Logan häkki, totta. Meidän pitää laittaa muuten. Joo, Saros ei pelaa kyllä enää peliäkin. Miksi tässä lukee, että mulla on 8-2 rekordi? Siis onks tää Hood Champsi ihan rikki? Otteluit käytettävissä 7/20. Tossa lukee, että mun kausitilasto on 8/20. Ai niin, siinä on viimeiset 10. Okei, no... Tää peli on kyllä ihan ihmeellinen. Siis ihan ihmeellinen välillä. Logan Thompson uuni. Saadaan Raitin kassari. No Raitin kassarit on hyviä, koska Räpylälle uppoo tälle vuodelle paremmin. Ja jengi ei tottunut, että se on yhtäkkiä eri. Noni. Ja sitten. Tomaatteja ja kananmuni ikkuna. Nyt ne lentää jo. Voimat resettäs muuta. Joo, no antaa olla nyt tämän peli. Ne on kuitenkin defaulttina niinku suht lähellä sitä, mitä mulla on. Toikin on kyllä tyhmää. Kaikki tommoset niinku laskee mun motivaatio vaihtaa mun joukkuetta, tiiäksä, että kaikki pitää testata aina uudestaan kykypisteet. Koko setti. Mun nyt olisi kiva tähän striimin viimeiseen peliin. Siis ihan tosissaan nyt semmonen vakuuttava voitto. Heti ekas eräs 2-3-0 johto. Me tehdään niistä paikoista maalit. Pelataan omis hyvin. Ei anneta vihulle vastahyökkäyksiä. Ja loppua historia. Noni. Kamo. Kamo. Hypää nyt tähän vikaan matsiin. Kamo, nyt on...
No otetaan itseämme niskasta kiinni. Nyt ei kitistä, nyt pelataan. Tässä on turha niin lässytellä, että yksi tsemppaa hyvin ja yksi antaa kaikkensa joukkueelle ja asenne on kohdallaan. Ja Matthews. Siis Matthews on herännyt tähän näin. Joku muuten sanoi hyvin tossa, mä näin sen kommentin, kun joku laittoi, että mulla on eri taktiikat mun ykköselle ja kakkos- ja kolmoskentälle. Et ehkä sen takia tää ykkönen ei toiminut. Se on totta. Mulla on maali edusta tää ykköskenttä ja kakkonen ja kolmonen maalin takaa, niin se voi olla, että tää ei toimi niin hyvin tää kakkonen. Tai tää ykkönen siinä. Tuolla maali edustalla. Mut katsotaan. Annetaan mahdollisuus vielä. Musta tuntuu, että nyt mä pelaan nää pelaajilla paremmin, että se kyllä jäisi aika pitkälle. Eichel, Carson. Kutia vaan. Noin, no siellä se on. Auston Matthews. Rupee heräilee. Välikaasua vähän annettiin Hervannan valtaväylällä. Isäntä Matthews. A-rinnas, kattokaa nyt sitä. Sytyttää joukkuetta. Ja näin. Toisella kuudella maali. Tuntuu hyvältä tämän päivän pelien jälkeen. Ja Nylander. Ja William Nylander. Thornton. Ja onko saman... Mihin sä Nylander ammut? Herra jestas. Jokinen. Ei pääse. Onko mun Olli Jokinen? Mistä mä saan Olli Jokisen mun joukkueeseen? Mikä kokonaisuus on Olli Jokinen? Mä blokkaan tän vedon. Mäkin haluan OJ. OJ Pulju. Kuka on siellä kolmas? Älä... Tiivis vaan. Just näin. Noniin. Kolmos kenttä. Toi äskeinen ohjurimaali. En muista oli ihan vuoden ekoja ohjurimaaleja. En muista onko ennen tässä pelissä tehnyt ohjuri. Noniin. Pate. Jäähyväisottelussa Pate Laine. Ei veto lähde enää samalla lailla. Parhaat mailat on siirretty jo Puljulle. No niin, no siellä se on. Patrick Laine. Hyvästi. Mä tuun kaipaan näitä häkkejä. Siis mä en tiedä ymmärtääkö jengi kuinka hyvä maalintekijä se oikeasti on tässä matsissa. Patenkaan ei ollut ikinä sitä ongelmaa, että se ei tee paikoista. Jos onkin voi luottaa siihen, että kun on paikka, niin kiekko on maalissa. Se on Patrick Laine. Rystyltä jäätävällä. Siis kaverilla mun jengissä melkein 30% laukausprosentti. Noin joka kolmas kuti menee Laineet sisään mun jengissä. Tevo. Ja Roenikki. Ja Tevo. Etukulma. Hei. Taas mä yritän Roenikille menee viiva. En mä oikein jaksa enää valittakaan noista, kun toi rupee olemaan niin yleistä. Pate. Roenikki. Jeremy. Kääntyy. Ottaa haltuun. Laittaa Erik Carsonille. Oho, mitä tapahtuu? Okei, selkeä. Piti kyllä tää Toadregi eikä tommoinen. Noniin, ykköskenttä. Matthewsin kenttä. Teki ekasta vaiheesta maali. Lisää vaan. Hienoa. Kato itelle. Ja Matthews. Ja Matthews. Ja Matthews. Ja Matthews! Hyvä kuti. Antaa vihu liikaa tilaa Matthewsille. Hienoa. Nice. Haustoni. Hakee sitä vanhaa aikaista. Se on kyllä, kun toi on vähän hitaampi kenttä toi Matthews Eichel pasta. Verrattuna nyt vaikka mun muihin kenttiin, oli muuten aika hieno maali. Niin mä voisin kyllä tolla kentällä enemmän just pelaa sillä maalin takatakuun. Se voi olla, että se on parempi. Kun noilla on kuitenkin kaikilla tosi helppo suojaa, niin sit just saa se maalin takasyykle rullaa noilla äijillä. Niin se voi olla parempi. Ja sit toi Krastenetti maaliedusta, niin se on ehkä parempi sitten näille, tai onkin parempi näille nopeammin äijille. Vastareista just, että ne menee sen maaliin. Teemu. Ei. Laine OJ Ruutu. Laine OJ Pulju. Siis tässä pelissä pitäisi, jos olisi 3 samaa tiimiläistä tai 3 samaa maata, niin noitten spessukemioiden lisäksi pitäisi olla automaattinen +1.
Ihan oikeasti. Mä en ymmärrä miksei oo. Siinä ei mitään logiikkaa. Ja sit joka seasonille laittaa niitä spessu plus 2 tai mitä ikinä. Nyt ei ollut mutta ihan hereillä vetää tosta noin. Kaveri laittoi ihan suoraan mulle lapaa. Syöttää. Ei syötä, mutta Lindholm on mies paikalla. Mulla on tiivis. Ei pääse. Jokiharju. Ajoo ihan täysin ohi. Ja jalkoja välistä. Ihan ihme. Häkissä. En katsonut edes ruutua, mutta oletan, että äijä syötti kiekon omiinsa luistimen kautta. Tai jotain tommosta. Paljon se katsomo-urheilu on ilmasta alennusta. Joo, mä voisin itse asiassa tähän liven loppuun. Niin hyvin aikaa. Pitää mainosbreikki näillä erätavoilla aina. Tosiaan, tällä hetkellä MTV-katsomo tai MTV-katsomo plus urheilumainos. Sport20-koodilla 2 kuukautta, -20 %. Se on 2 kuukauden määräaikainen tilaus, -20%. Te näette katsomasta, tiedätte, näette liigaa, champeria, TMS. Ja ensi kuun loppuun mennessä pitää käyttää tää koodi. All right. Sitten myös Foodora-mainos. Foodoralla on tällä hetkellä tarjouksia jopa -30% ja Foodora Pro-asiakkaille jopa -40% alennuksia. Käykää tsekkaamassa. Pitää tänään itsekin lauantai-illalle kehitellä jotain sapuskaa. Toista erää kohti. Hieno. Nyt Rob Blake. Tää Rob Blake on kyllä ihan puukäsi oikeesti. Siis ihan täys puukäsi. Ei tuu sieltä. Hienoa. Nättiä. Ykkösketju. Matthews. Eichel. Matthews sillä. Hyvä on. Hyvä hyökkäys. Eichel. Maalin takaa. Pasternakille. Eichelille. Ai. No niin. Nyt on sitä, mitä mä odotin tältä kentältä. Ai että kun rullaa hienosti. Siis ihan supernättiä peliä nyt. Hieno. Teuvo. Syvä vaan. Patelainen. Teuvolla. Mä oon nyt vähän miettinyt, että siis tekeekö yleisesti mun kakkos- ja kolmoskenttä enemmän niinku maaleja? Et pitäisikö mun pelaa kaikilla kentillä maalin takaa? Koska mulla on nyt 1. ja 4. maali edusta ja 2. ja 3. maalin takaa. No tää on kyllä silleen toiminut ihan hyvin ja mä tykkään, että on vaihtelu. Ja tekihän nytkin 1. 2 maalia, et ehkä mä mietin sitä turhaa. Tällä maali edustalla käy vaan usein sitä, mitä käy välillä niin hyökkäysalueella. Ja Matthews. Oi. Lopeta, hyvä mies! Lopeta! Hyi olkoon saat likainen äijä. Siis ei likaisempaa äijää oo. On ylimielinen! On niin, ottaako viulu siihen vielä? Et toi äijä, aivan elukka! Pikku kontrasti oikeasti striimin alkuun. Toivotaan, että EA muuttaa noin fantasy-korttisetit sillä, että niitä voi edes yrittää tehdä. Jep, Ajakri. Hei, tästä tuli semmonen matsi, mitä mä toivoinkin, että saatiin se vakuuttava esitys. 6-1. Ja Matthews. Eichel ja Pasternakki. Nyt tää kenttä rupesi. Tää lähti ihan... Siis oli semmonen ketsuppipurkki, mikä ei meinannut niinku mitenkään aueta. Se oli semmoista kuivunut ketsuppia. Te tiedätte täsmälleen, mistä mä puhun. Ei saa mitenkään auki. Sitten me vähän ravisteltiin. Käytiin heittää siellä alahyllylle jääkaapis hetkeksi. Ravisteltiin vähän lisää. Sitten otettiin niinku uudestaan käyttöön ja
Purskahti niinku kaikki ketsupit siellä lautaselle. Loistava. Hei. Mä voisin jättää liven tähän. Tosiaan pieni jengimuutoksia nyt tulossa. Se puli on ihan fiilis ja se oli oikeasti ihan hyvä kortti. Se oli semmonen pirkkalaine. Semmonen iso ihan ok veto. Ei nyt ole Laineen vetoa tietenkään, mutta. Jos mä saan sen Laineen pois kokoonpanosta, mä saan sillä Daugtin kapteenin kortilla tehtyä kyllä paremman pakiston sit itselleni. Jalkavamman pakiston nyt. Se on hyvä. Et sen verran nyt muuttuu kyllä huomiseen striimiin jengi. Et tähän tulee sitten Daugti tähän. Ja mä en tykkää Lindholmin Jokiharjustakin. Mä vähän mietin, miten nämä kannattaisi veivailla. Muuten varmaan hyökkäysketjut pysyy samana, mutta Pate vaan tulee tuohon. Tulosveikkaukset olisiko vielä? Heitetäänkö nopeasti liigan tulosveikkaukset? Heitetään. Noniin, ootteko te valmiita? Tästä tulee. Ihan hatusta. Jukurit HPK, Jukurit 3-0. Kalpa Ilves. Ilveksen kausi kääntyy tästä hetkestä eteenpäin. Ilves 4-1. Lukko Espoo. Voiko Espoo voittaa taas? Espoo oli kyllä eilen parempi kuin Lukko. Mä haluaisin sanoa, että Espoo hävii, mutta mä sanoin, että 4-3 Espoo. Tää on isomaalinen maali. Isomaalinen maali kyllä. Juuri, kuulitte juuri oikein. Tappara Kärpät. Iso matsi. Kyllä Tappara on ollut niin vakuuttava, että ei voi laittaa vastaan. 6-0 Tapparalle. Kärpät tarvii veskari. 3. Älkää oikeasti. Sitten Ässät Jyppi. Iso matsi. 2 jengiä, jotka on pelannut todella hyvin. En mä tiedä. Mä en ole Ässiin luottanut kauden alusta eteenpäin, niin en mä tässä vaiheessa voi vaihtaa mun kelkkaa. Niin Jyppi voittaa 5-4. Pelikan Saipa. Ei kyllä nyt osaa. 2 aika huonoa jengiä. Tää on 2-2 jatkoajalla ja Saipa voittaa. Sport KKlle 2-1. Hifki Tepsille 5-2. Alright, tällä mennään. Hei, mutta kiitos kun katsotte liven. Tosiaan meillä on vielä 7 pelin jäljellä Hood Champseja. Nää vedetään loppuun huomenna. Joten puljun kerran jatketaan huomenna kello 12. Kiitos kun katsoitte, kiitos donateista, kiitos chatista. Hyvä meininki tänään, upea nähdä ja ei mitään. Hyvää viikonloppu. Kiitti. Moi.